Hyvää huomenta kaikille. Minun kamera tai kännykän kello näyttää nyt kello 9 ja aloitetaan tämän päivän tilaisuus. Tervetuloa kaikille virtuaaliseen Itämäri-teemaiseen kuntavaalipaneeliin. Minun nimeni on Marjukka Porvari, johdan Jon Nurmisen säätiön Puhdas Itämeri-hankkeita. Ja tuosta ensimmäiseltä kalvolta näette, miten tekniset asiat tänään toimivat. Ja koska langoilla on nyt tosi paljon ihmisiä ja olemme halunneet minimoida taustamelun, teidän kaikkien mikrofonit on suljettu. Mutta kysymyksiä asiantuntijoille ja panelisteille voitte esittää tässä Teams-ohjelman chatissa tai Twitterillä tunnisteella hashtag Itämerivaalit. Kiitos jo etukäteen kysymyksiä lähettäneille. Pyrimme kysymään niitä mahdollisimman paljon tilaisuuden viimeisen puolituntisen aikana. Ja nyt pyydän vielä erikseen, että jos teillä on kamerat päällä, niin ne voisi laittaa nyt pois, koska tässä tämä tilaisuus nauhoitetaan ja tässä on myös paljon osallistujia, niin muistakaa myös täpätä ne kamerat vielä pois sieltä yläpalkista. Kiitos. Tuossa ruudulla näkyy nyt päivän ohjelma ja tilaisuuden avauksen jälkeen käydään läpi sitten vesistönäkökulmasta tärkeimpiä kuntavaaliteemoja ja sitten saamme jokaisesta teemasta käytännön esimerkin ihan kuntatasolta. Mukana tässä tilaisuudessa on isoja ja pieniä kaupunkeja ja kuntia ympäri Suomia. Sen jälkeen saamme lavalle 9 puolueen kuntapoliitikot, jotka kertovat meille, mitä he ja heidän puolueensa lupaavat tehdä Itämeren puolesta. Ja viimeisen puoli tuntia me varaamme tässä keskusteluun. Nyt pidemmittä puheitta toivotan tervetulleeksi lavalle Jon Nurmisen säätiön toimitusjohtajan Anna-Mari Arrakoski-Engartin, joka avaa tämän päivän tilaisuuden. Anna-Mari, ole hyvä. Kiitos Marjukka ja hyvää huomenta arvoisat asiantuntijat ja kuntavaaliehdokkaat ja te kaikki Itämeren ystävät, jotka nyt langoilla olette. Vaalit ovat puolueille ja meille kansalaisille aina näytön paikka, myös Itämeren kannalta. Meillä on kesäkuussa oikeasti mahdollisuus vaikuttaa siihen, mitkä asiat nousevat päättäjien agendassa korkealle. 2 vuotta sitten säätiömme järjesti 2 Itämeri-vaalitilaisuutta. Ensimmäisessä kuulimme eduskuntaan, toisessa Euroopan parlamenttiin pyrkiviä. Ilmastonmuutos hallitsi jo silloin ympäristökeskustelua, mutta kuulijoita kiinnosti myös syventyä siihen, miten ilmastonmuutos vaikuttaa erityisesti Itämeren ongelmiin ja mitä kansanedustajat ja MEPit voivat tehdä Itämeren hyväksi. Tänään ovat vuorossa kuntavaaliehdokkaat. Kohta sukellamme kuntavaaliteeseihimme ja saamme niihin näkökulmia asiantuntijoilta ja kuntavaaliehdokkailta. Tätä ennen pari sanaa liittyen 2 vaaliteesiimme, joista toinen liittyy kulttuuriin ja toinen maatalouden päästöjen vähentämiseen. Itämerellä on paitsi ainutlaatuinen luonto ja ekosysteemi, myös täysin uniikki kulttuuriperintö, joka on yhtä verevä ja monimuotoinen kuin meidän kotimeremme historia ja asukkaat. Kun kulttuuri valtavirtaistuu ja perimätieto katoaa viimeisten mohikaanien myötä, on myös vaara, että tuhansien vuosien hiljainen tieto, ymmärrys merestä katoaa. Yhtä hyvin kuin puhutaan luontokadosta, voidaan puhua kulttuurikadosta. Itämeren luonto ja kulttuuriperintö kuuluvat yhteen. Ne ovat kasvaneet ja kehittyneet yhdessä, ja ne ovat voimakkaasti riippuvaisia toisistaan. Ne voivat kukoistaa tai kuihtua yhdessä. Me Jon Nurmisen säätiössä uskomme tietysti ensimmäiseen, ja teemme tämän kukoistamisen eteen töitä joka päivä. Uskomme, että meren ja sen historian tunnetuksi tekeminen on tärkeää, sillä se opettaa meitä ymmärtämään, miksi Itämertä pitää suojella. Kulttuurin kautta voi konkretisoida meitä ympäröivän meren merkitystä niin rannikon kuin sisämaankin asukkaille. Yksi konkreettinen esimerkki kulttuurin ja luonnon symbioosista ja vuorovaikutuksesta löytyy Bengtsäärin Majakka-saarelta. Majakka automatisoitiin 1960-luvun lopussa. Kun majakanvartijat jättivät majakan vuonna 1968, alkoi hylätty rakennus saman tien rappeutua. Vasta yli 20 vuoden jälkeen sille laadittiin korjaussuunnitelma, kun majakka siirtyi Turun yliopiston haltuun.
Kun majakan korjausrakentaminen alkoi 90-luvun alussa, asumattomalle luodolle pesi vuosittain vain muutama haahka. Mutta 5 vuotta myöhemmin, kun majakka avattiin yleisölle museo- ja vierailumajakkana, pesivien lintujen lukumäärä alkoi kasvaa. Viime vuonna luodolla oli kaikkiaan 466 haahkan pesää, eli pesien määrä on kasvanut 100-kertaisesti. Samaan aikaan tutkijat sekä Suomessa että Ruotsissa raportoivat hälyttävän nopeasta ja suuresta haahkakadosta saaristoalueilla. Bengtsaarin haahkakanta voi hyvin nimenomaan ihmisen ansiosta. Haahkan luontaisia vihollisia ei enää saarelta löydy. Haahkat ovat oppineet elämään sovussa majakan henkilökunnan ja päivittäisten vieraiden kanssa. Tässä toki yksittäisessä tapauksessa ihmisen toiminta edesauttoi luonnon monimuotoisuuden säilymistä. Myös meren pinnan alta löytyy kulttuurin ja luonnon kohtaamisia. Sukeltajat ovat tärkeässä roolissa kartoittamassa Itämeren vedenalaista kulttuuriperintöä. He törmäävät paitsi vedenalaisiin aarteisiin, myös Itämeren ongelmiin, rehevöitymiseen ja roskaantumiseen, ja herättävät omalla toiminnallaan myös meitä muita toimimaan meren hyväksi. Mutta kulttuurin ja luonnon symbioosi ei koostu pelkästään tällaisista sympaattisista tarinoista. Kyse on taloudellisesta toimeliaisuudesta. Kulttuuri- ja taidealan keskusjärjestö Kulta ry esittää kuntavaaliohjelmassaan evidenssiä kulttuurin myönteisistä vaikutuksista kuntien talouteen. Kulttuuriammateissa työskentelee 135 000 henkilöä ja alan osuus kaikista työllisistä on 4,9%. Se on siis työllistävyydeltään ja arvonlisäosuudeltaan keskisuuri toimiala. Kulttuurin ja luovien alojen yleensäkin avulla Suomeen voidaan luoda lyhyellä aikavälillä yli 10 000 työpaikkaa. Ei ole ihme, että kunnat tukevat kulttuuria ja taidetta vuosittain suuremmalla summalla kuin valtio. Kuntien aktiivinen kulttuurielämä hyödyttää paitsi asukkaita ja heidän hyvinvointiaan myös kunnan kukkaroa. Matkailijoista 40% liikkuu kulttuurin perässä. Otetaan yksi merellinen esimerkki. Kulta ry:n papukaijamerkin sai muun muassa yksi säätiömme yhteistyökumppaneista, Archipelago Sea Jazz, joka on kansainvälisesti houkutteleva festivaalisarja. Se yhdistää saariston ja laadukkaan jazzmusiikin. 4 festivaalin ja 4 kunnan yhteistyö synnyttää ympärilleen elinvoimaa ja edistää kansainvälistä matkailua Turun saariston ja Varsinais-Suomen alueella. Taide ja kulttuuri edistävät terveyttä ja hyvinvointia. Jos kulttuuri voikin tuoda kassavirtaa kuntaan, voidaan kulttuuripalveluilla myös ennaltaehkäistä sosiaalisia ja terveydellisiä ongelmia ja jopa pienentää sote-menoja. Investointi kirjastopalveluihin maksaa kyllä itsensä takaisin. Siksi kuntien kannattaa varmistaa, että kaikilla sen asukkailla on mahdollisuus saavuttaa kulttuuri ja taide. Meidän säätiömme korona-ajan kulttuuriteko oli yhdessä Suomen Museoliiton kanssa vajaa vuosi sitten avattu verkkomuseo eli digimuseo.fi, jossa voi nyt vierailla museoissa ja näyttelyissä milloin tahansa kotisohvalta, vaikka Suomen Joutsenen kannella milloin tahansa. Tämä ei korvaa fyysistä vierailua kesäisessä Turussa, mutta on hyvä palvelu silloin, kun sisäänpääsy on kelin tai koronan takia mahdotonta. Toinen yhteinen tonttimme, jonka haluan tänään esille nostaa, on maatalous ja sen ravinnepäästöjen vähentäminen. Tämä on tärkeää, sillä ylivoimaisesti suurin rehevöitymistä aiheuttavien ravinnevalumien lähde Itämereen ja sisävesiin on maatalous. Vaikkei asia olekaan suoraan kuntapoliitikon tontilla, on se merialueemme kohtalon kysymys. Ja Itämerestä huolta kantavalla kuntapoliitikolla on puolueensa kautta mahdollisuus vaikuttaa myös kansallisen ja EU-tason päätöksentekoon. Viljelijät ja maataloustuottajat tekevät raskasta työtään joka päivä, koska kelistä ja koronasta huolimatta suomalaisten pöytään pitää saada ruokaa. Viljelijät ovat paitsi meidän arkemme sankareita myös avainasemassa Itämeren pelastajina. Monissa hankkeissa on nähty, että viljelijät tarttuvat uusiin testattuihin keinoihin parantaa paitsi peltojensa tuottavuutta, myös minimoida niiden vesistövaikutuksia.
Nopein apu maatalouden valumien vähentämiseen on peltojen käsittely maanparannusaineilla. Itämeren alueella kipsillä ja sisävesillä, rakennekalkilla tai kuitulietteellä. Peltojen kipsikäsittely on suomalainen innovaatio ja erityisen tehokas ja edullinen maatalouden kuormituksen nopeassa leikkaamisessa. Kipsi vähentää peltojen fosfori- ja kiintoainesvalumaa välittömästi noin 50%. Tätä keinoa tutkittiin ensin lähes 10 vuotta, ja vahvan tieteellisen näytön ja rohkaisevien esimerkkien jälkeen me käynnistimme yhdessä hankekumppaniemme kanssa 5 vuotta sitten peltomittakaavan kipsikäsittelyt Liedossa ja Vantaanjoella. Koska raaka-aineena käytetään kierrätyskipsiä lannoiteteollisuudesta, toimi on myös ylivoimaisen kustannustehokas verrattuna kaikkiin muihin mahdollisuuksiin leikata hajakuormitusta. Ja käsittelyn vaikutus kestää 5 vuotta. Olemme iloisia ja ylpeitä syksyllä päättyneestä Vantaanjoen kipsihankkeesta, johon osallistui 73 tilaa, 2 kaupunkia sekä 1 oppilaitos. Se oli kärkihanke, jolla todistimme kipsin toimivuuden. Kipsitettävä ala oli 3615 hehtaaria. Kipsiä tarvitaan kipeästi Itämeren ja rannikkovesiemme tilan parantamiseen. Onneksi Liedon ja Vantaanjoen hankkeiden jälkeen ympäristöministeriö pisti ison pyörän pyörimään vuonna 2019. Me säätiössä hurrasimme historiallisen suurelle panostukselle, kun vesiensuojeluohjelmassa allokoitiin jopa 22 miljoonaa euroa kipsihankkeeseen. Tämä hanke on parhaillaan käynnissä Saaristomeren valuma-alueella Varsinais-Suomen elyn johtamana. Tavoitteena on käsitellä 67 500 hehtaaria. Tällä viikolla saimme uuden ilouutisen, kun kuulimme, että elpymisrahoista on allokoitu lisärahoitusta Saaristomeren alueen peltojen kipsikäsittelyyn. Valitettavasti näiden hankkeiden jälkeenkin jää vielä käsittelemättä paljon kipsikäsittelyyn soveltuvaa peltopinta-alaa. Suomessa on sitä yhteensä 540 000 hehtaaria. Me näemme tässä valtavan potentiaalin, jota olisi miltei vastuutonta olla hyödyntämättä, kun tiedämme, missä kunnossa merialueemme on. On selvää, ettei kipsin laajamittainen käyttö vesiensuojelussa onnistu tulevaisuudessa pelkästään hankerahoituksella. Kipsi pitää siksi saada mukaan Suomen maaseutuohjelmaan uudella EU-ohjelmakaudella sisällytettäväksi ei-tuotannollisten tukien järjestelmään. Jos kipsikäsittelylle saataisiin EU-tukea, viljelijät voisivat Vantaanjoen hankkeen tavoin hankkia kipsin, kuljetuksen ja levityksen helposti maatalouskaupan kautta, ja EU kompensoisi toimen sen valinneille. Nyt on kiire, sillä näitä päätöksiä tehdään EU-tukien osalta kesällä. Uskon, että myös monet teistä kuntapoliitikoista voitte auttaa varmistamalla, että puolueenne aktivoituvat tässä asiassa nyt. Suurimman hyödyn tästä työstä saamme me suomalaiset ja erityisesti meidän lapsemme. Vielä ei ole liian myöhäistä. Kiitos. Kiitos Anna-Mari. Nyt siirrytään sitten kuntavaaliteemoihin ja siihen Itämeren suojelun konkreettiseen ruohonjuuritasoon, jota meidän säätiömme arvostaa kovasti. Olemme nimittäin 15 vuoden Itämeren suojelutyömme aikana oppineet, että juuri kunnat ovat arkisella työllään Itämeren suojelun merkittäviä vaikuttajia, suorastaan Itämeri-sankareita. Siksi halusimme näin kuntavaalien alla nostaa esiin teemoja, joihin kunnat voivat vaikuttaa ja jotka ovat Itämeren kannalta merkittäviä. Nämä teemat löydätte myös säätiömme nettisivuilta jonnormisensäätiö.fi. Aloitetaan asiasta, joka on ollut meidän säätiömme Itämerityön startti ja aina hyvin lähellä säätiön sydäntä. Kunnallisten jätevesien puhdistus ja merenkulkuneuvos Nurmisen termeillä vessavedet. Siitähän me työmme aloitimme Pietarin suurimmilla jäteveden puhdistamoilla vuonna 2005 ja jatkoimme sitten samaa työtä lähes 20 puhdistamolla Venäjällä, Valko-Venäjällä, Puolassa ja Baltiassa. Ei ole toki johtunut sattumasta tai merenkulkuneuvoksen henkilökohtaisesta mieltymyksestä, että tämä säätiö työnsi nokkansa ensimmäiseksi viemäriin. Nimittäin kunnallisten jätevesien tehokas puhdistus on ylivoimaisen kustannustehokas ja nopea keino parantaa Itämeren ja vesistöjen tilaa.
kun säätiömme käynnisti Itämeren suojelutyönsä vuonna 2005, teimme kaksi asiaa. Yksi, lähdimme viemään Pietarin suurimmille puhdistamoille tehokasta, suomalaisen mallin mukaista fosforin poistoa. Kaksi, lähdimme lobbaamaan Itämeren suojelukomissiossa HELCOMissa tiukempaa jätevesien puhdistusstandardia koko Itämeren alueelle. Onneksi molemmissa tavoitteissa päästiin maaliin. Yksi Itämeren suojelun suurimmista voitoista onkin se, että meren pahinta ongelmaa, rehevöitymistä aiheuttavien fosforin ja typen päästöjä on leikattu yli puolella 1980-luvulta tähän päivään. Ja tästä päästövähennyksestä suurin osa johtuu siitä, että kunnat ovat tehostaneet jätevesiensä puhdistusta. Suomalaiset kunnat ovat tehneet jätevesien puhdistuksessa esimerkillistä työtä jo pitkään. Ravinteista etenkin fosforia on poistettu mallikkaasti jo kymmeniä vuosia. Ja viimeisen 10-15 vuoden aikana myös kunnallisten jätevesien typen poistoa on tehostettu merkittävästi kaikkialla Suomessa. Se onkin todella tärkeää, koska suurimmassa osassa Itämerta molemmat ravinteet aiheuttavat rehevöitymistä. Kannattaa muistaa, että myös sisämaan vesistöihin laskettu typpi päätyy osin Itämereen. Helsinki tekee jätevesien puhdistuksessa koko Euroopan mittakaavassakin huipputulosta. Omien päästöjensä lisäksi Helsinki on ollut auttamassa merkittävässä roolissa myös Pietarin jätevesien puhdistuksen tehostamisessa, ja HSY:n asiantuntijat olivat paikalla itänaapurin apuna asiassa vuosien ajan. Meidänkin hyvä yhteistyömme kotikaupunkimme vedenpuhdistajien kanssa juontaa juurensa jo noihin kultaisten muistojen vuosiin. Seuraavaksi virtuaaliselle lavalle nousee HSY:n osastonjohtaja Mari Heinonen kertomaan HSY:n tekemästä esimerkillisestä työstä jätevesien puhdistuksessa. Ole hyvä, Mari. Hyvää huomenta kaikille. Ja tosiaan minun nimi on Mari Heinonen ja toimin osastojohtajana tässä Helsingin seudun ympäristöpalvelut kuntayhtymän jätevesiosastolla. Ja me vastataan tämän pääkaupunkiseudun noin asukasvastikkeelta noin 1 400 000 asukkaan jätevesistä. Asukkaita kokonaisuudessaan tällä meidän toimialueella on noin 1 000 000, mutta siitä sitten kun mukaan luetaan teollisuusvesien vaikutus, niin päädytään sinne noin 1 400 000. Ja kaiken kaikkiaan tämä meidän alue, toiminta-alue jäteveden puhdistuksen osalta kattaa tämän pääkaupunkiseudun lisäksi myös meidän ympärillä olevia kuntia, joiden kanssa on pitkän yhteistyön kautta päädytty tilanteeseen, missä jätevedet johdetaan meidän yhteisille yhdessä operoimille puhdistamoille. Ja toimin tämän osastojohtajatehtävän lisäksi myöskin puheenjohtajana vesilaitosyhdistyksessä, eli olen siellä viemärilaitosryhmän puheenjohtajana ja sitä kautta katson niin kuin jätevesien puhdistusta kunnissa myös hyvin laajasti tämän koko Suomen osalta ja sitten edustan suomalaisia jäteveden puhdistamoita tuolla Eureaussa, joka on taas jäteveden tai vesilaitosten yhteistyöelin EU:n toiminnan kehittämisen tarkkailussa ja toisaalta tukemisessa ja sitä kautta katsantokanta on sitten myös sinne EU-tasolle. Mennäänkö seuraavalle sivulle? Nyt tuli viesti, että ääni ei kuulu, mutta toivottavasti nyt yleisesti kuuluu. Ja tosiaan en pelkästään nyt ajatellut tässä suitsuttaa tätä pääkaupunkiseudun tilannetta, kerron siitä muutaman esimerkin, mutta että katson tätä johtuen tästä roolista niin myös vähän laajemmalti. Ja niin kuin tuossa meidän alustuksessa kuultiin, niin yhdyskuntien jätevesien tehokas ja toimintavarma puhdistus on ennen kaikkea ympäristösuojeluteko, mutta ei saa unohtaa sitä, että ne on myös hyvin vahvasti terveysturvallisuustekoja ja ympäristöturvallisuustekoja. Eli luonnolla itsellään on itseisarvo, mutta niin kuin tuossa kuvassa voitte katsella tuommoista talviuintipaikkaa, niin kaikenlainen vesistöjen ja vesiluonnon myöskin tämmöinen viihdekäyttö, eli tämmöinen meidän niin kuin nauttima luonto, niin se on mahdollista silloin, kun me pidetään siitä luonnosta huolta. Mutta jäteveden puhdistuksen itse asiassa se
historia juontaa juurensa tuonne terveysturvallisuuteen ja siihen, että maailma oli epidemioiden riivaama. Niin kuin tänäkin päivänä nyt epidemian kynsissä elämme, niin vesihuolto on ollut iso tekijä epidemioiden ehkäisyssä ja toisaalta aikanaan sitten niiden synnyssä ja syntymekanismeissa. Ja opittiin ymmärtämään sitä, että sillä jäteveden puhdistuksella on iso merkitys myöskin hygienian kannalta ja niin se on edelleenkin. Eli vesi kiertää ja veden puhdistamisella me lisätään siihen jäteveden puhdistamisella siinä arvoketjussa. Me lisäämme turvallisuutta ja sitä ympäristöturvallisuutta. Eli näitä ei sovi unohtaa. Ja vaikka Helsingin kohdalla sitten ajatellaan, että mennään Itämereen ja se ei ole juomavesilähde, meillä on koko joukko isoja kaupunkeja sisämaassa, jossa sitten se puhdistettu jätevesi johdetaan myöskin sellaiseen vesistöön, josta sitten raakavettä käytetään aikanaan juomavesikäyttöön. Ja toki sitten ihan tässä rannikkoalueella niin myöskin sitten se virkistyskäyttö on sitten isossa roolissa. Eli tätä kautta niin tämä on iso paketti ja tähän nivoutuu matkailua, sitä kulttuuria, ihmisten vapaa-aikaa ja sitä sellaista turvallisuutta yhteiskunnasta, jonka me ymmärretään oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun se sitten jollain tavalla menetetään. Ja vesihuolto kaiken kaikkiaan on juuri tämän kaltaista kriittistä toimintoa yhteiskunnassa. Sitten minulla oli vielä toinen kalvo. Voiko vaihtaa? Kiitos. Ja nyt kun me tässä kuntavaaliteemoissa liikutaan, niin en malttanut ottaa tähän nyt käsille tavallaan tätä omistajuuden merkitystä, sitä mitä kunnat omistajina voi asialle tehdä. Ja tietysti ihan ykkösasia, se on tietysti vähän tylyä, mutta ykkösasia on se, että huolehditaan siitä, että tälle jätevesihuollolle ja sen vaatimille investoinnille on kestävä rahoituspohja. Se ei tämä hyrrä pyöri, ellei siinä ole rahaa, ja me tarvitaan sitä rahaa ihan käyttöön, kunnossapitoon, saneeraukseen ja sitten myöskin uudistumiseen. Jätevesihuoltoon kohdistuu tulevaisuudessa paljon paineita sen edelleen kehittämiseen ja tehostamiseen. Puhutaan lääkeaineiden poistosta tai vaikkapa antibioottiresistenssistä, eli siellä on tekijöitä, joita ei voi toteuttaa, ellei käytä investointiin rahaa. Ja sitten toisaalta tuo saneerauspuoli on merkittävä tulevaisuuden osio myöskin, eli vaikka viemäriverkostoja ei äkkiseltään liitä Itämeriteemaan, niin ne on sitä mitä suuremmassa määrin, ja jos viemäriverkosto ei toimi, me aiheutamme ylivuotoja, joista johtaa sitten raakaa jätevettä vesistöön. Me aiheutetaan sitä kautta terveysturvallisuusriskejä ja sitä myöten toimiva viemäriverkosto on erittäin tärkeä ja sen saneerauksen määrää valitettavasti ei ole pidetty menneinä vuosikymmeninä sellaisella tasolla, etteikö voisi sanoa, että siihen kohdistuu nyt valtavia paineita ja ilman rahoituspohjaa sitä painetta on vaikea purkaa. Lisäksi täältä verkostosta, joka ei ole saneerattu, niin sieltä tulee vuotovesiä, jotka sitten käytännössä sulamisvesiä, sadevesiä, jäteveden joukkoon, jotka sitten rasittaa niitä puhdistamoita. Eli puhdistamon toimintahan ei ole puhtaasti sen veden varassa, mitä me kuluttajina kotoa sinne viemäriin laskemme, vaan siellä joukossa on myös näitä vuotovesiä ja niillä on merkittävä vaikutus sen puhdistamon tehokkuuteen ja sen toimintaympäristöön. No sitten tietysti tämä kehittäminen, mistä jo vähän mainitsinkin, että tulevaisuudessa on uusia haasteita, se vaatii jatkuvaa kehittämistä. Sellainen aika on ohi, että kun ympäristölupa saatiin, niin sitten sillä olla möllöteltiin ja odotettiin sitten 15 vuotta, kun tuli seuraava ja katsottiin, että mitäköhän sieltä tulee sitten vaatimuksiksi. Sitten vielä niistä muutama vuosi valitettiin, jos jotain vaatimuksia laitettiin, niin tavallaan sellainen niin kuin aika on ehkä jo ohi ja semmoinen mentaalinen niin kuin, hitauselementti, minkä ne toi, niin pitäisi ehkä jättää taakse, vaan katsoa niin kuin aktiivisesti tulevaisuutta ja miettiä, että mitä pitää tehdä ja pitää se organisaatio myöskin liikkeessä ja kehittää toimintaa. Ja
tiedetään, että meillä on paljon haasteita, paljon pieniä kuntia, jossa sen niin kuin organisaation kestokyky tämän tyyppiseen työhön tai yleensä edes sen perustoiminnan pyörittämiseen on siinä rajoilla, että se voi niin kuin toimia, niin tässä kohtaa mä itse haastasin kyllä myöskin omistajaa haastamaan vesilaitoksia tekemään enemmän yhteistyötä kuntarajojen yli. Se ei aina tarkoita, että pitää yhdistyä, voi tehdä paljon yhteistyötä myös ilman sitä. Tai sitten kyllä se yksi vaihtoehto on myöskin yhdistyä isommiksi kokonaisuuksiksi, jotta ne hartiat on leveämmät sen toiminnan pyörittämiseen ja pystytään hyödyntämään asiantuntijuutta laajemmin ja myöskin pitämään sitä toimintaa pyörimässä 24/7. Ihan jo pienissä kunnissa vaikkapa tämmöisen varallaolojärjestelyn pyörittäminen voi olla hyvin haastavaa ja silloin ne kohdistuu hyvin pienelle määrälle ihmisiä ja se on pitkällä aikavälillä kohtuuton tapa toimia. Ja sitten viimeisenä tietysti se, että tämä jätevesien johtamisen niin kuin ideologian ajattelumallin muutos on ollut kyllä valtava. Itse on tullut alalle 90-luvulla ja yhä enenevässä määrin, niin alan pitäisi itse itselleen asettaa haasteita ja ympäristöluvan pitäisi lipua semmoiseksi perälaudaksi sinne, joka määräyksillään asettaa sen sitten sen minimin, mutta se malli, missä haetaan hyvää tulosta, niin olisi sitten se tapa tehdä tätä toimintaa. Ei mennä sieltä rimaa hipoen tai sen aliluikerelle, vaan yritetään tehdä paremmin asioita. Ja tähän on nyt tulossa tämmöinen Green Deal-sopimusmalli, jota ympäristöministeriö, Kuntaliitto ja Vesilaitosyhdistys on yhdessä tehnyt, johon sitten kuntien ja vesilaitosten on mahdollista sitoutua ja tässä nimenomaan näiden ravinnepäästöjen osalta haetaan sitä, että pyritään koko ajan parempaan ja siitä, siihen niin kuin sitoutumien kautta niin sellaiseen omaehtoiseen kehittämiseen. Ja tuossa viimeisenä totean, että pitäisi katsoa pitkälle tulevaisuuteen eikä nökötellä katse siinä kengän kärjissä, niin tästä hyvä esimerkki nyt sitten täältä meiltä esimerkiksi pääkaupunkiseudulta, niin kun me tehdään investointisuunnittelua, niin suunnittelu ulottuu tuonne 40-luvulle asti. Ja nämä vesihuollon investoinnit on tyypillisesti pitkän aikavälin investointeja, joita pitää katsoa tosi pitkälle myöskin sen kaupunkirakenteen muutoksen ja muun kehityksen kautta. Eli sillä tavoin se kiikari on oltava siellä sinne pitkälle tulevaan ja sitten se lähitulevaisuus pitäisi olla suunniteltuna ja hyvissä ajoin. Ja pieniä esimerkkejä yhteistyöstä tässä pääkaupunkiseudulla, niin meillä on ollut tämmöinen Vantaajoen valuma-alueen vesilaitosten yhteistyö nimeltään VIPPA tässä viime vuoden meneillään ja siinä ollaan tehty vesilaitosten kanssa yhteistyötä ihan siellä käytännön tasolla haettu ratkaisuja siihen, että miten voidaan minimoida pumppaamoiden ja verkosto ylivuotoja ja aikanaan 5 vuotta sitten tehty tällainen visio nollasta ylivuodosta ja ylivuotojen määrä on saatu vesistön valuma-alueella laskuun ja tilanne on oikeastaan erinomainen tällä hetkellä ja verrattuna useamman 10 vuoden takaiseen tilanteeseen niin tosiaan ihan toisissa lukemissa, mutta työtä pitää edelleen jatkaa. Ja tällaisilla yhteistyöhankkeilla, mitä me viime vuosi koronasta huolimatta pystyttiin tekemään, niin haetaan sitä juuri sitä hartialeveyttä kaikille tehdä yhdessä ja hakea niitä parhaita toimintamalleja. Toinen esimerkki on sitten tällainen varmuuteen liittyvä esimerkki, jossa meidän HSY:n lisäksi on mukana Jyväskylän seudun puhdistamo Oy, Lahti Aqua, Porvoon vesi, Kymen vesi ja Turun seudun puhdistamo osakeyhtiö ja meillä on nyt viime vuonna muodostettu tämmöinen hankintarengas, jolla me olemme perustaneet varmuusvaraston meidän merkittävimmälle ravinteiden poiston kemikaalille, ferrosulfaatille. Se on tuolla Haminassa ja tehneet ison yhteishankintarenkaan varmistamaan, jotta meillä on kaikissa tilanteissa ja aina saatavilla
kemikaalia yhteisesti omistamme varmuusvaraston ja yhteisesti teemme nyt siihen hankintoja niin Suomesta kuin tuolta Euroopasta. Eli tämmöinen hankintayhteistyömalli toisena esimerkkinä. Konkreettinen toimi, toimintavarmuus, huoltovarmuus puolelta. Ei minulla tällä hetkellä tästä enempää. Nämä on ehkä ne pääasiat ja olen tuolla chatissa sitten mukana, jos on kysymyksiä, niin en käytä enempää aikaa. Kiitos minun puolesta. Kiitos Mari. Tämä on hieno, että katsotaan pitkälle tulevaisuuteen eikä kengän kärkiin varmaan sopisi koko suomalaisen yhteiskunnan motoksi. Joo, mutta mennään me eteenpäin seuraavaan teemaan, jos saadaan se tuohon näytölle. Me ollaan säätiöllä tehty 15 vuoden ajan tällaista isojen skaalojen ravinnepäästöjen vähennystyötä. Ja kiitos tukijoidemme, me ollaan voitu vähentää fosforivalumia tehokkaasti suurista päästölähteistä, esimerkiksi juurikin näillä Itämeren alueen kunnallisilla puhdistamoilla, mutta myös teollisuudessa, esimerkiksi lannoiteteollisuudessa ja biokaasun tuotannossa. No näiden 15 vuoden aikana meiltä on jatkuvasti kysytty, mitä tekoja yksittäinen pieni ihminen voi tehdä Itämeren auttamiseksi. Tämä todella kiinnostaa ihmisiä. Ja siksi me teetimme 5 vuotta sitten yhdessä Helsingin Sanomien sekä ministeriöiden kanssa Itämeri-laskurin, joka pohjautuu Syken ja Luken laajaan dataan ja osaamiseen. Ja tämä Itämeri-laskuri todensi, että yksittäisen ihmisen Itämerelle aiheuttamasta ravinnejalanjäljestä ylivoimaisesti suurin osuus, melkein 60%, johtuu ruokavaliovalinnoista. Ja se on helppo ymmärtää sitä kautta, että mitä enemmän peltomaata tarvitaan ruokamme kasvattamiseen, niin sitä enemmän maan pintaa joudutaan paljastamaan peltokäyttöön. Ja paljalta peltomaalta pääsee tietenkin aina ravinnepäästöjä vesistöihin. Peltopinta-alaa taas tarvitaan huomattavasti enemmän eläinperäisen kuin kasviperäisen ruoan tuottamiseen, koska eläimille on ensin kasvatettava pelloilla rehu, jota ne syövät. Saman mekanismin eli ruoantuotantoon tarvittavan peltopinta-alan vähentämisen kautta kasvisruoan lisääminen vähentää myös ruoan ilmastovaikutuksia sekä vaikutuksia luonnon monimuotoisuuteen. Eli vähentämällä eläinperäistä ravintoa ruokavaliossa voi vaikuttaa kaikkiin kolmeen suureen planetaarisen ongelmaan: vesistöjen rehevöitymiseen, ilmaston lämpenemiseen ja luonnon monimuotoisuuden vähenemiseen. Ruoan rehevöittävien vaikutusten vähentämisessä on olemassa kasvisruoan lisäksi yksi aivan nerokas keino: kestävästi pyritetyn kotimaisen villikalan lisääminen omassa ruokavaliossa. Sillä voi tehdä itsestään helposti jopa ravinneneutraalin, koska kalan mukana Itämerestä poistuu sekä fosforia että typpeä. Ja jos esimerkiksi helsinkiläisen lautasella korvataan vain 50% lihasta Itämerestä pyydetyllä kalalla, vähenee hänen ravinnejälkeensä 75%. Samalla saadaan tietysti terveyshyötyjä, koska kala sisältää meidän suomalaisten sydänterveydelle oleellisen tärkeitä rasvahappoja. Eli me voidaan kaikki alkaa suorastaan ravinneimureiksi, jos niin halutaan, ja lisähyötynästä tulee vielä pitkä ikäkin. Ja kalalajeissa kannattaa suosia edullisia ja herkullisia särkikaloja ja silakkaa, jotka ovat ihmisruokana vajaasti hyödynnettyjä. Kunnat ovat merkittäviä vaikuttajia ostaessaan ruokaa kouluihin, päiväkoteihin, vanhainkoteihin ja muihin kunnallisiin palveluihin. Ja nyt uusittu hankintalaki mahdollistaa ekologisen lähiruoan suosimisen kunnallisissa ruokahankinnoissa, ja toimeen on siksi tosi helppo tarttua, ja useissa kunnissa onkin jo näin tehty. Seuraavaksi meidän virtuaaliselle lavalle nousevat Turun kaupungin Syö Itämeri puhtaaksi -haasteen koordinaattori Nina Brander ja Turun suomalaisen yhteiskoulun lukijan oppilas Elsa Lempinen, jotka kertovat, miten koulut saatiin innostettua kestävän kalaruuan syöntiin. Tervetuloa Nina ja Elsa. Joo. Hei kaikille ja terveisiä täältä Turun suomalaisen yhteiskoulun lukiosta ja kiitoksia kutsusta tulla puhumaan tähän tilaisuuteen. Sieltä voi laittaa sen ensimmäisen dian päälle. Ja mä olen siis Nina Brander, Sykin lukion biologian maantieteen opettaja ja osittain mukana myös kaupungin kehittämishankkeissa STEAM Turun kautta. Ja mukana meillä on myös meidän lukio-opiskelija Elsa Lempinen. Ja mä kerron lyhyesti tästä haasteesta ja Elsa jatkaa sitten omalla puheenvuorollaan.
Me ollaan Tsykissä tehty Itämerityötä jo yli 20 vuotta meribiologian kursseilla, ja vuodesta 2008 me ollaan oltu mukana Turun ja Helsingin kaupunkien Itämeri-haasteessa. Ja ollaan osallistuttu Marlin roskaprojekteihin ja rantatutkimuksiin ja siivottu ja kerätty rahaa muun muassa Pidä saaristo siistinä -roope-alukselle. Mutta viime vuonna me päätettiin sitten alkaa selvittää tätä Itämeri- ja ympäristöystävällistä ruokavaliota kouluruokailujen osalta. Ja saimme itse asiassa yllättävän helpostikin Arkkea lupaamaan meille kaikille Turun koululaisille lähikalapihvit elokuussa, silloin Jon Nurmisen säätiön lanseeraamana Itämeripäivänä. Ja siitä jäi vielä sen verran voimia sit jäljelle, niin päätettiin haastaa myös muita Lounais-Suomen kouluja ja itse asiassa sitten lopussa niin koko Suomen kaikkia kouluja ja kuntia mukaan tähän haasteeseen. Ja saatiin tähän paljon muitakin tukijoita, ja esimerkiksi Opetushallituksen henkinen tuki saatiin tähän lupaamalla, että on kestävää toimintaa eikä vain yksittäinen puuhapäivä. Ja nyt me ollaan sitten kääntämässä kiviä ja selvittämässä, että miksi lähikala itse asiassa ei ole jo osa normiarkea koulujen ruokalistoilla. Että onko esteenä hinta, tuotteiden saatavuus, hävikki, ravintoarvo. Esimerkiksi toi hävikki, että jos tulee hävikkiä paljon kalaa lähikalaruokapäivinä, niin se on tietysti hiukan hankala, ongelmallista, mutta toisaalta keittiöväki sanoi siihen, että muusin kanssa menee kaikki alas. Toisaalta onko lähikalan vastustusryhmiä, ei haluta mitään riitojakaan tästä asiasta. Mutta näistä ei nyt mikään varsinaisesti ole noussut erityisesti esteeksi, että ehkä toi, tietysti tuo hinta ja saatavuus saattaa tulla vielä esille, mutta asia on nyt edennyt niin, että me ollaan kokoustettu Turun kaupungin hankintapäällikkö Suvi Haukio ja Arkean kanssa, ja meillä on selvittelyssä, että josko me saisimme sitä lähikalaa useamminkin kuin vain kerran vuodessa Itämeripäivänä. Itse asiassa mä siinä kokouksessa ajattelin, että kysyä, että tosiaan, että jos saataisiin sitä lähikalaa muutaman kerran vuodessa, mutta mä kuulinkin itseni sanovan, että josko saisimme lähikalaa 6 viikon kiertäville ruokalistoille. Ja heille ei ilmekään värähtänyt. Teamsin kautta on tietysti hiukan hankala nähdä, mutta siis keskustelu jatkuu ja neuvottelut jatkuu ja katsotaan, miten tässä käy. Voit laittaa sieltä seuraavan dian. Elsa kertoo tarkemmin tästä viime vuoden Itämeripäivästä ja tästä näistä haasteen tuloksista. Mutta sen verran vielä tähän loppuun, eli kyllä me syödään lähikalaa, kerätään roskia rannoilta ja rahaa aluksiin. Meidän Kakolan putsarikin saa 99% fosforista pois, mutta yhä vaikeampaa ja tukalampaa mulla on perustella meidän opiskelijoille sitä alkupäätä, että miksi fosforia pitää louhia yhä enemmän ja miksi aikuiset eivät saa sitä pysymään siellä pellossa ja kierrossa. Että hajakuormitus on haastavaa. Toisaalta meillä on 30 vuoden aikana tämä keinovalikoima laajentunut. Että sekä että ja kaikki keinot käyttöön nyt Itämeren ja Saaristomeren tilan takia. Noin, kiitos, ja Elsa jatkaa tästä. Yes. Mä oon Elsa Lempinen, mä tulen tuolta Tsykistä, ja me puhutaan koulussa Mantsan ja Pilsan kursseilla aika paljon Itämerestä ja sen tilanteesta. Ja se on mun mielestä tosi tärkeä, koska meillä on kuitenkin tällainen ihan omalaatuinen saaristo tässä näin, ja Itämeren kaltaista meret ei löydy muualta maailmasta. Tästä on puhuttu jo pitkään meidän koulussa, mutta ne ongelmat ja asiat, joita Itämerestä puhutaan, on aika samat kuin ne, mitä meillä on puhuttu 3. ja 4. luokalla jo. Joten musta ainakin tuntuu aina koulussa, että me ei oikein edetä minnekään tämän asian kanssa. Tämä Itämeren tilanne on vähän sellainen haastavasti ymmärrettävä asia, ja sitä tilannetta ei välttämättä käsitä kovin helposti. Myöskin ne niin kuin ratkaisut siihen tuntuu ainakin muun silleen vähän etäisiltä, tai sellaiset, mitä päättäjät voi tehdä, mutta jota ei voi silleen yksittäiset ihmiset lähteä tekemään. Sitten kun mä kuulin tästä lähikalahaasteesta, mä olin tosi yllättynyt, koska tämä on tällaista tosi konkreettista tekemistä, johon voi silleen, jokainen voi pienellä teolla niin auttaa sitä Itämeren tilannetta itse. Kun tämä Itämeripäivä oli, niin me katseltiin koulussa useammalla tunnilla tuota karttaa ja mietittiin, että missä kaikkialla Suomessa tähän on lähdetty mukaan. Ja me oltiin hyvin yllättyneet, että ympäri Suomea on lähdetty mukaan, ja tosi iloisiakin. Me laskettiin tämän lähikalapäivän vaikutia, ja nyt kun elokuussa syötiin tätä lähikalaa, niin tähän haasteeseen lähti mukaan yli 100 koulua ympäri Suomeen. Näitä lähikala-annoksia valmistettiin arviolta yli 60 000 kappaletta,
jonka avulla yli 70 kiloa fosforia saatiin poistettua Itämerestä. Ja se, että saadaan poistettua yli 70 kiloa fosforia, tarkoittaa sitä, että yli 70 000 kiloa levää saadaan sun arviolta poistettua Itämerestä. Ja se on aivan uskomaton määrä. Jos sä viit vaihtaa seuraavaan dian nyt. Yes. Mä en tiedä, mitä varten tätä lähikalaa ei ole jo aiemmin ollut kouluissa, koska mun mielestä se on ihan sellaista perusruokaa, mitä voisi olla muutenkin. Mä tiedän, että kala on vähän sellainen, ehkä meillä ei ainakaan koton syödä kovin uskaliaa sillejä tai särkikaloja, jota varten sitä voidaankin vastustaa kouluissa, että meneekö se oikeasti, syökö ne oppilaat niin vai meneekö se kaikki hävikkiin. Mutta sinä päivänä, kun meillä oli tätä lähikalaa koulussa, niin mä tulin illalla kotiin ja kysyin mun veljiltä, kun niilläkin oli ollut koulussa tämä samaa ruokaa, että no mitä ne tykkäsi tästä, kun oli erilaista ruokaa, niin ei ne ollut huomannutkaan, että oli mitään erikoista. Että ihan hyvin se meni sinne koulun ruokalistalle ja mun mielestä sopisi ihan hyvin, että 6 viikon kerralla tulisi aina tätä lähikalaa. Joo, ja kiitos. Meillä on tässä varmaan 10 sekuntia aikaa, niin haastetaan tietysti kaikki tähän tilaisuuteen osallistuvat mukaan lähikalahaasteeseen. Ja erityisesti toivotaan näitä rannikkokaupunkeja. Siellä on Porvoo, Kotka, Raahe, Kemi, jotka puuttuvat vielä tästä joukosta ainakin. Ja kaikki Suomihan kuuluu suurimmaksi osaksi Itämeren valuma-alueeseen. Eli se, mitä tehdään Itämeren valuma-alueelle, ne vaikuttaa kaikki siellä. Tervetuloa mukaan haasteeseen ja laitetaan teidät kartalle. Kiitos. Kiitos Niina ja Elsa. Haaste on nyt heitetty. Nyt kaikki osallistumaan kalahaasteeseen. Kiitos hienosta puheenvuorosta. Me jatketaan sitten seuraavaan teemaan. Olemme tässä seminaarin alussa kuulleet, että miten merkittävää itämerityötä kunnat tekevät puhdistaessaan ravinteita kuntalaisten jätevesistä. Ja kun ne ravinteet kunnallisten jäteveden puhdistamoilla poistetaan siitä mereen laskettavasta vedestä, ne päätyy puhdistusaltaiden pohjalle jätevesilietteeseen. Siksi on todella tärkeää, että tämä ravinnerikas jätevesiliete loppukäytetään kestävästi niin, etteivät ne samat ravinteet hulahda uudestaan vesistöihin, muutenhan koko touhu on ollut aivan turhaa. Kun nyt 10 vuosien suururakan jälkeen ravinteet saadaan Itämeren puhdistamoilla tehokkaasti talteen, on tärkeää huolehtia seuraavasta askeleesta. Kunnissa syntyy ravinteita paitsi puhdistamolietteen, myös jätteiden muodossa. Molemmista jakeista voidaan tuottaa biokaasulaitoksilla ympäristöystävällistä energiaa, mikä on tietysti järkevää. Mutta päätöksentekijät tuntuvat usein unohtavan, että lietteen, jätteiden ja muiden biokaasun tuotannossa käytettyjen raaka-aineiden ravinteet eivät häviä mihinkään biokaasua tuotettaessa. Ne jäävät lopputuotteeseen eli mädätteeseen ja muuttuvat itse asiassa entistä helpommin liukenevaan muotoon, joka on toisaalta hyvä, se on helposti kasvien käytössä, mutta toisaalta se voi myös helposti valua vesistöön. Siksi jäljelle jäävän ravinnepitoisen lopputuotteen kestävä käyttö pitää miettiä tarkasti jo laitoksia suunniteltaessa. Muuten näitä sinänsä arvokkaita ravinteita saattaa päätyä esimerkiksi viherrakentamisen myötä maaperään liikaan, ja vaivalla talteen otetut ravinteet valuvat takaisin vesistöä rehevöittämään. Etenkin niissä tapauksissa, joissa biokaasulaitoksiin tuodaan runsaasti myös oman kaupungin tai alueen ulkopuolisia ravinteita, on olemassa riski, että ravinteita alkaa konsentroitua alueelle ja ravinteiden kestävän käytön kanssa tulee haasteita. Seuraavaksi Mikkelin kaupungin kehitysyhtiön Miksei Oy:n ohjelmakoordinaattori Panu Jouhkimo kertoo meille, miten Mikkelissä on lähdetty luovasti ratkomaan ravinteiden kestävän käytön haastetta. Ole hyvä, Panu. Niin, tervehdys vaan ja tervehdys Mikkelistä ja tosiaan kiitos myös minun puolesta, että pääsin tänne kertomaan meidän Mikkelin asioista ja toimenpiteistä, mitä ollaan tehty. Mä siis vedän täällä Mikkelissä tämmöistä Ecosirella kehittämisohjelmaa, eli meillä on tämmöinen kiertotalouskeskus ja kehittämisalusta, jossa TKI-toimijat, yritykset ja sitten meidän julkiset toimijat yhdessä ratkotaan näitä ongelmia, kehittää uusia ratkaisuja ja tuotteita. Meillä Mikkelin iso osa, keskeinen osa tätä Ecosirellan kehittämisalusta on myös tuo uusi MBR-puhdistamo, joka nyt tämän vuoden alusta alko toimimaan ja tosiaan fosforinkin osalta alittaa lupa-arvot ihan kirkkaasti, eli ei mennä sillä niin kuin pienimmällä
pienimmällä niin kuin mahdollisella niin kuin erotus puhdistustuloksella vaan niin kuin tehdään parhaamme sen silläkin osalta. Mutta biokaasun tuotannosta meillä siis täällä Mikkelissä on tämän uuden MBR-puhdistamon liete käsitellään biokaasulaitoksessa. Meillä on täällä Mikkelissä 3 biokaasulaitosta. Yksi joutuu juuri tähän jäteveden puhdistamon ja jätekeskuksen yhteyteen, jossa käsitellään sekä puhdistamoliete että sitten erilliskerätty biojäte sekä kotitalouksista että kaupasta ja teollisuudesta, pääsäänsä kaupan pakattua biojätettä. Ja se, millä tavalla tätä ravinteiden hyödyntämistä täällä edistetään, niin on se, että laitoksessa on erilliset käsittelylinjat puhdistamoljätteelle, sitten erilliskerätylle biojätteelle. Erilliskerätystä biojätteestä tuotettu biokaasu ja sitä kautta mädäte on jonkin verran helpompi hyödyntää peltolevityksessä ja ravinnekäytössä, koska se on jopa niin kuin luomukelpoista. Sitten siitä voidaan helposti, tai meillä erotetaan kiintoaines ja nestemäinen reikki erilleen, kun taas sitten puhdistamon lietettä on jonkin verran vaikeampi löytää käyttökohteita sille, mutta sekin on ratkaistu siten, että täällä ollaan jo pitkä aikaa tehty vahvaa viljelijäyhteistyötä ja sille on löytynyt sitten peltolevityskohteet, peltopinta-alaa riittävästi, että ollaan saatu se levitettyä. Eli viljelijäyhteistyö on tässä avainasemassa. Ja tuossa oli just puhetta siitä, että ei ole tämmöisiä ravinnekeskittymiä. Täällä meillä Mikkelissä kuitenkin tilanne on vielä se, että täällä käsitellään pääsääntöisesti meidän oman alueen biomassoja, biomateriaaleja. Ja tosiaan meillä on 3 biokaasulaitosta tällä Mikkelin alueella. On tämä Ekosairilan biokaasulaitos, jossa käsitellään puhdistamoliitteitä ja näitä erilliskerättyjä biojätteitä, mutta meillä on myös 2 maatilojen tämmöisiä niin yhteisbiokaasulaitoksia, jossa se on ihan keskeinen osa, se ravinnekierto sitä, tai itse asiassa se ravinnekierto ja ravinteiden hyödyntäminen on ollut sen biokaasulaitoksen perustamisen niin kuin tärkeä motiivi, että sitten se talteen saatava biokaasu on ollut sitten vaan niin kuin, tämmöinen niin kuin ehkä mahdollistava tekijä, että saadaan myös sitten niin kuin tulovirtaa sen biokaasun kautta. Mutta tässä ehkä nämä tärkeimmät, semmoista mitään viisasten kiveä täälläkään ei asiaan ole, mutta biokaasulaitosten ja viljelijöiden ja kaupungin ja viljelijöiden yhteistyöllä tässä ravinneasiassa ollaan päästy eteenpäin. Ja tähän mennessä ollaan kaikki saatu hyödynnettyä peltolevityksessä ja totta kai korvattua sitten niin kuin mineraalilannoitteet ja vähennettyä siihen ravinnekiertoon tulevan mineraalilannoitteen määrää ja totta kai maanparannusominaisuudethan tämmöisellä mädätteellä on hyvät, eli ne parantaa sitten maaperän vedenpidätys- ja ravinnepidätyskykyä, kun niitä peltoja hoidetaan tämmöisellä orgaanisella ravinnetuotteella. Tässä mulla varmaan tämä ydin. Ehkä mä voisin jo nostaa, että mitä yksittäinen valtuutettu tai mitä niin kuin luottamushenkilöt, minkälaisia päätöksiä ne voi tehdä sitten vaikka biokaasun tuotannon edistämiseksi, niin kyllä ne varmaan sieltä hankintojen kautta tulee, että meillä Mikkelissäkin ollaan nyt päästy siihen tilanteeseen, että julkiseen liikenteeseen ollaan saatu biokaasu yhdeksi hankintakriteeriksi sinne. Eli meillä on tulossa nyt biokaasubusseja ja nyt päästään siihen, että myös jätekuljetukset hoidetaan biokaasulla. Ja kaikki kaupungin mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman paljon kuljetussuoritteista ajoneuvohankinnoissa huomioidaan biokaasu. Eli se on kokonaisvaltainen juttu. Ja musta aika hyvällä mallilla kunnissa on jo hankinta-asiat, mutta kyllä se niin kuin vaatii työtä ja se pitää jatkuvasti huomioida, että hankinnoissa nämä niin kuin kestävyys- ja ympäristönäkökohdatkin huomioidaan riittävällä tavalla.
tämmöisiä sanoja täältä Mikkelistä. Kiitoksia. Kiitos Panu Mikkelin terveisistä. Tuossahan tuli jo tosi konkreettisia vinkkejä ehdokkaille ja kuntapoliitikoille. Kiitos. No, me olemme nyt puhuneet monen puheenvuoron ajan ravinteista ja kaupunkien keinoista vähentää ravinnepäästöjä. Ja se on tietenkin todella perusteltua siinä mielessä, että rehevöitymistä pidetään yleisesti Itämeren suurimpana ympäristöongelmana. Ja se aiheuttaa monia muita ongelmia, kuten monimuotoisuuden vähenemistä. Mutta seuraavaksi hyppäämme aivan toisenlaiseen teemaan, kestävään kaavoitukseen, joka palauttaa meidät siihen peruskysymykseen, miksi Itämertä ylipäänsäkin suojellaan. Mehän suojelemme Itämertä siksi, että se on tärkeä elinympäristö sekä meille itsellemme ihmisille että niille lukuisille eliöille, jotka Itämertä asuttavat. Ja siksi on tärkeää, että Itämeren rannoille jätetään paikkoja, joissa ihmiset voivat virkistäytyä ja nauttia Itämeren näkymistä, ja rannikolla asustavat eliöt elää itselleen lajityypillisessä elinympäristössä. Erityisen tärkeää tämä on tietysti sellaisissa kohteissa, jotka ovat luonnon monimuotoisuuden kannalta keskeisiä, vaikkapa merilinnuston pesimäalueena, kalojen kutupaikkana tai uhanalaisten rantakasvien elinympäristönä. Mutta myös arvokkaat maisemat ja kulttuuriympäristöt ovat yhtä lailla huomionarvoisia uhanalaisia ympäristöjä. Joka tapauksessa on hyvin tärkeää jättää rantojen rakentamiseen sellaista väljyyttä, joka mahdollistaa kuntalaisille niiden virkistyskäytön. Säätiönä myös tiedämme hyvin, että meren suojelemisen halu syntyy omasta suhteestamme mereen. Ja tämän luontosuhteen mahdollistaminen kaikille on A ja O. Tässä kunnat ovat tietysti helposti aikamoisessa paineessa, kun kaupungit kasvavat ja ranta-alueiden tonttimaa on erityisen arvokasta. Kotkassa on tehty hyvää työtä sen kanssa, että merikaupunki on paineista huolimatta pystynyt säilyttämään merelliset ominaispiirteensä ja jättämään virkistys- ja puistoalueita rantojen tuntumaan. Seuraavaksi sitä tulee meille kertomaan Kotkan kaupunkisuunnittelujohtaja Markku Hannonen. Ole hyvä, Markku. Kiitoksia ja hyvää aamupäivää kaikille täältä Kotkasta. Tarkistan, että näytänkö esityksen tästä omalta koneelta? Ei tarvitse, meillä näkyy se jo täällä. Joo. Pitäisi näkyä sulki. No niin, odottelen. Jaha, saankohan sen tuolta näkyviin? No niin, nyt sain sen näkyviin. Tästä voi oikeastaan laittaa kyllä jo seuraavan tien saman tien. Eli muutamia asioita haluaisin tässä nostaa, jotka niin kuin paikallisessa päätöksenteossa tulee esiin, ja pikkasen kytkeä niitä siihen, miten näitä asioita Kotkassa on lähestytty. Tässä on tavallaan kolme tällaista teemaa, eli yksi on tällainen, voisi sanoa, kaupungin identiteetin tunnistaminen, ja toinen on sitten se niin kuin päätöksenteon tavoitteiden asettaminen, ja kolmas on sitten se, että minkälaisia valintoja esimerkiksi Kotkassa on sitten tehty. Ja pidän tässä pientä vauhtia, ilmeisesti aikaa ei ole niin kuin paljon. Mutta jokaisella kaupungilla on erityiset lähtökohdat ja erityinen identiteetti. Itämeren alueella tuossa näkyy pieni poiminta vanhasta kartasta, jossa näkyy Itämeren aluetta. Siinä on Suomen niemi niin sanotusti. Viipuri on ehkä havaittavissa ja sitten Päijänteeltä laskeva Kymijoki. Ne on esimerkiksi tällaisia, tämä Kymijoki ja Itämeri, niin Kotkan synnylle oleellisia tekijöitä. Se on Kymijoen suistoinen meren kohtaamispaikkaan syntynyt satamakaupunki, ja sillä on saaristoinen rakenne, ja hyvin tiiviillä alueella niin meillä esiintyy oikeastaan niin kuin mantereen erämaisista luontotyypeistä aina tuonne avomeriolosuhteisiin kaikkea mahdollista. Tuossa näkyy oikeassa alakulmassa kuva tuolta 1870-luvulta, kun Kotkan kaupunki syntyi. Samanaikaisesti syntyi Kotkan satama ja syntyi Kotkan teollisuus. Ja tämä kolmiyhteys oikeastaan vallitsee vieläkin. Ja sehän syntyy siihen siksi, että vesi yhdisti sisämaan ja ulkomaat, ja sen se tekee edelleen.
Ja voi sanoa, että satama ja kaupunki on aika lailla erottamattomat. Kotkalaisiin piirteisiin kuuluu se, että tuohon aikaan teollisuus oli rannoilla ja ihmiset eivät niin välittäneet olla siellä tuulessa ja tuiskussa, vaan asuivat mukavasti kaupungissa. Kotkalaista päätöksentekoa maankäytössä helpottaa se, että meillä on keskeisillä kaupunkialueilla vahva maanomistus, joka periytyy itse asiassa kruunun lahjoituksista jo aikoina. Ja paikallinen erityispiiri on esimerkiksi meidän hyvin kaupunkimainen urbaani tiivis keskusta, jossa rajalliselle tilalle on jouduttu rakentamaan ja paljon rantaviivaa. Mutta ehkä tällaisia identiteettitekijöitä, niitä on ajatellen kaavoitusta ja kaupunkisuunnittelua, niitä on niin tärkeä päättäjille tunnistaa ja voisi sanoa pitää niistä kiinni ja vahvistaa. Pyytäisin seuraavan dian. On mielenkiintoista, miten päätöksenteon ilmapiiri on kestävyyden tavoittelussa muuttunut. Meillä Kotkassa sanoisin, että tietysti ympäristöasioita, niihin on satsattu jo aiemminkin, mutta ehkä tämmöinen niin kuin ilmastonmuutokseen vaikuttaminen ja sopeutuminen on aloitettu vähitellen noin 2005-2006 alkaen. Ja asioita, joita sen piirissä on niin kuin käsitelty, on ensin ollut tämmöinen niin kuin vesien hallinta, voi sanoa, että tulvat, jotka meillä sekä Kymijoen että meren kautta tulee tutuiksi. Se, että miten infra- ja yhdyskuntarakenne toimii tällaisissa ääriolosuhteissa. Miten suunnittelussa vältetään haavoittuvien kohteiden tekemistä. Ihan konkreettista oppia siitä, että tulee vedet yhtä lailla niin kuin paikallisena tämmöisenä teknisenä ongelmana kuin sitten myös puhtausongelmana meren suhteen. Nämä on huomioitava riittävän laajoissa suunnitelmissa. Ne toteutuu tällaisena valuma-alueina, joissa loppujen lopuksi pienten suunnitelmien osalta tai pienten osa-alueiden osalta, niin niihin ei paljonkaan vaikuteta. Kymijoki on meille sellainen, jonka kautta maa- ja metsätalous tulee niin kuin vahvasti kaupunkisuunnittelun piiriin ja tuosta vaikka näistä ravinteista tuossa jo sanottiin, että päästiin irti, niin ei niistä ihan tuolla kaavoituksenkaan puolella päästä irti. Maankäyttövalinnat voi olla merkittäviä siinä, että millä tavoin näitä valumia syntyy tai pystytäänkö niitä rajaamaan. Mutta oleellisesti, kun olemme esimerkiksi Kymijokivarren maaseutualueita kaavoittaneet, niin sanoisin, että siellä kuitenkin selkeästi maa- ja metsätalouden oma lainsäädäntö on avainasemassa, esimerkiksi kaikki ne suodatusvyöhykkeineen ja muineen. Olemme käytännössä joutuneet valitsemaan rakennuttavia alueita rakennuskorkeuksien mukaan, varautumaan näihin merenpinnan nousuun tulviin. Ja vähitellen olemme ruuvanneet rakennusjärjestyksessä alimpia rakennuskorkeuksia ylöspäin, niin että vanhat rakennukset alkaa jo jäädä sitten ikään kuin luvattoman alhaalle. Ilmastonmuutos tarkoittaa myös sitä, että varsinkin tässä rannikolla niin pitää varautua myös siihen, että nämä olosuhteet muuttuvat oleellisesti. Mutta ehkä tämä ilmapiiriasia sitten ilmaston rinnalla, niin voi sanoa, että kun silloin 2000-luvun puolivälistä tai ensimmäisen vuosikymmenen puolivälistä alkaen on näitä asioita edistetty, niin voi sanoa, että silloin ehkä päättäjät on jarrutelleet viranhaltijoita ja sanoneet, että ei tällä asialla niin paljon ole merkitystä, mutta tällä hetkellä on oikeastaan siirrytty nyt sitten tällaiseen viranhaltijoiden kirittämiseen ja päättäjät ikään kuin huolehtii siitä, että tahti on hyvä ja tehdään päätöksiä, joissa esimerkiksi varjellaan luonnon monimuotoisuutta, tehdään metsien käyttöpolitiikkaa ja niin edelleen. Monimuotoisuus teemana on selvästi nousemassa vähähiilisyyden rinnalla.
ottaisin seuraavan tien. Tässä on muutamia valintoja, mitä Kotkassa on tehty esimerkkeinä, ja tämä kaikki on ollut päätöksentekoa ja päätöksenteossa. Ne on olleet joskus hyvinkin vaikeita asioita. Satamatoiminnan siirto Mussolon syvä satamaan näkyy tässä kartassa hyvin. Näette ehkä siellä tekstin Kotkan saari, siinä on Kotkan keskusta. Ja sen pohjoiskulmalla on tällainen kantasataman alue, josta se vanha 1800-luvun purjelaivakuvakin oli. Ja jossain vaiheessa laivat kasvoivat sillä tavoin, että se kantasatama ei enää palvellut. Ja silloin otettiin Mussalon saaren eteläkärki sataman kasvualueeksi. Ja sieltä 80-luvulta nyt tänne 20-luvulle, niin voitte nähdä, että Mussalon satama on laajuudeltaan kasvanut koko meidän keskustasaaren kokoiseksi. Ja se on ollut erittäin pitkänäköinen ja viisas ja tärkeä rakenteellinen päätös. Otetaan seuraava dia. Tekstit ei vaihdu, mutta kuvat vaihtuu. Kotkansaaren eteläkärjessä oli aikoinaan tällainen niin sanottu kaupungin metsä. Se näkyy tuossa ylimmässä kartassa nyt tuossa vihreänä alueena. Ja kun katsoo tuonne alinta kuvaa, niin siinä näkyy, mikä sen tilanne oli. Useiden vuosikymmenien ajan, sanoisin 30-luvulta tuonne 2000-luvun taitteeseen. Ja siinä oli öljysatama, joka sitten siirrettiin tuonne syväsatamaan tuossa 2000-luvun alkupuolella. Ja siinä vaiheessa kaupungin piti ratkaista, että miten tätä aluetta käytetään. Siinä on erittäin mahtava paikka, se aukeaa tuonne avomerelle saakka ja sieltä näkee esimerkiksi Suursaaren huipun ja Tallinnan valotkin melkein sopivalla kelillä. Sinne ei ehkä ihan suoraan osu näkölinjalle. Siitä käytiin kova debatti, mutta kaupunki päätti sen sitten lopulta toteuttaa tämmöiseksi virkistysalueeksi. Siellä on noin 14 hehtaarin puisto, jota on rakennettu tässä vuosien aikana. Ja laitoin tuohon ulkomuistista vähän väärän luvun, eli viime vuonna siellä mittari raksutti 250 000 kävijää, mikä on puistolle aikamoinen määrä. Ja voi sanoa, että se on niin kuin tullut tärkeäksi osaksi jo Kotkan kaupungin identiteettiä ja imagoa. Mennään eteenpäin. Valintoja on tehty myös esimerkiksi siinä, että miten asuinalueita valitaan. Tässä meillä näkyy läntisessä Kotkassa oleva Räskin asuntoalue, jota yleiskaavoitettiin tuossa 2010 tienoilla. Ja osittain tämä on nyt sitten jo asemakaavoitettu ja rakentunut, osittain se vielä odottaa toteutusta. Mutta näette tuossa tuollaisen mustan tienlenkuran, joka kulkee kartan poikki. Sen eteläpuolella on erittäin viettävää ranta-aluetta, joitakin vanhoja kesämökkejä. Ja kovasti oli keskustelua siitä, että pitäisikö tämä alue rakentaa, mutta valitsimme sitten sellaisen linjan, että tuossa ruskeana näkyvää asuinaluetta, niin se vietiin kuitenkin tämän tien tuonne pohjoispuolelle, ja oikeastaan saimme sillä kaksi hyvää asiaa aikaan. Ensimmäinen on se, että me saamme rakennuskorkeudet riittävän ylös. Tällä hetkellä meillä rakennusten lattiat rakennusjärjestyksessä on nostettu vähintään 3,5 metriä, niin kuitenkin tähtäämme siihen, että tavanomaisesti rakennukset voitaisiin rakentaa mieluummin 4 metriä siitä ylöspäin. Mutta samalla saimme sitten tällaisen yhtenäisen virkistysvyöhykkeen, jota sitten vähitellen voidaan kehittää yleiseen käyttöön. Tuolla ihan oikeassa yläkulmassa siellä näkyy pieni ruskea alue. Se on tiiviimmän rakentamisen aluetta, johon liittyy sitten venesatama tuo
valkoinen pieni LV-alue tuolla. Ja se on taas sitten esimerkki siitä, että millä tavalla se ranta-alueen hyöty voidaan tehdä tai ikään kuin ottaa käyttöön tiiviillä rakentamisella, tuoda se monille saatavaksi sitten ikään kuin valita se paikka, missä alue voidaan käyttää tehokkaasti ja rakentaa kunnolla. Mennään eteenpäin. Näistä korkeuksista huolimatta, niin kaupunkikeskustassa olemme taas valinneet, että tämä vanha kantasataman alue, niin tästä tulee osa tulevaisuuden kaupunkikeskustaa. Ja siinä on kyse suuresta vetovoimista. Täällä alareunassa näkyy tulevaa rakentamista, mutta ennen kaikkea 2 metrin korkeudessa oleva alue, niin se rakennetaan sitten vähitellen hieman nykyistä ylemmäs ja varaudutaan tällä tavoin tulevaisuuteen. Otetaan aika loppua, että seuraavan dian jos laittaa vielä, niin kansallinen kaupunkipuisto on ollut sellainen yksi tekijä, jonka Kotka on myös valinnut toteuttaa, eli olemme valinneet kytkeä suojelut alueet yhteen aina itäisen Suomenlahden ja Valkomussan kansallispuistojen välistä. Alueet kulkevat Kotkan keskustan halki ja Kymijokea pitkin. Esimerkkinä on se, että siellä vedenalainen luonto on osa tätä kokonaisuutta. Kiitos. Kiitos Markku. Ja nyt tässä tuli paljon hyviä käytännön esimerkkejä ja säätiön sydänhän aina täällä läikähtää, kun puhutaan Ruotsinsalmen taistelusta tai näytetään vanhoja merikarttoja. Että kiitos vielä myös niistä. Mutta siirrytään seuraavaan teemaan, että aika juoksee. Ja viimeisenä, mutta ei ollenkaan vähäisimpänä Itämeri-teemana, nostetaan tässä esille tänään ilmastonmuutos ja kuntien toimet ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Itämeren suojelulla on suoranainen kohtalonyhteys ilmastonmuutokseen, koska ilmastonmuutos kiihdyttää monin eri tavoin Itämeren ja sisävesien rehevöitymistä. Ensinnäkin lisääntyvät sateet sekä lumettomat ja jäättömät talvet kasvattavat ravinnevalumat maalta moninkertaiseksi aiempaa verrattuna. Hurimmillaan vuoden 2020 talvella Lounais-Suomen 3 kuukauden ravinnevalumat olivat suurempia kuin koko siihen asti sen mittaushistorian kaikkein pahimpien vuosien kokonaisvalumat. Ja arvioiden mukaan ilmastonmuutos voi vuoteen 2060 mennessä pahimmillaan kasvattaa fosforin huuhtoumaa esimerkiksi Saaristomeren alueen pellolta 50% ja typen yli kolmanneksella. Ja yksi ilmastonmuutoksen aikaansaama haitallinen mekanismi on meriveden lämpötilan nousu, joka kiihdyttää kaiken elävän kasvua merissä. Erityisen paljon se hyödyttää lämpimässä vedessä viihtyviä sinileviä, joiden kasvun lämmin vesi saa suorastaan räjähdysmäisesti lisääntymään. Ja tämän olemme ikävästi nähneet kesinä 2018-2019, jolloin kärsimme ennen näkemättömästä sinileväkatastrofista sekä merellä että järvillä. Ilmastonmuutos pahentaa myös useiden eri mekanismien kautta merenpohjan happikatoa. Happikadon paheneminen puolestaan lisää pohjaan aiemmin kertyneen fosforin vapautumista, mikä taas lisää kasviplanktonin ja erityisesti sinilevien määrää. Ja noidan keha on valmis, kun kuollut leväämässä vajoaa uudestaan meren pohjalle hajoamaan ja happea kuluttamaan. Ilmastonmuutoksen hillitseminen on siis todella tärkeää myös Itämeren näkökulmasta. Kansainväliseen tunnettuuteen ilmastonmuutoksen vastaisessa työssä on Suomessa noussut pieni IIN-kunta, jota on tultu ihailemaan ihan Iso-Britanniasta asti. Ja seuraavaksi lavalle nouseekin IIN Mikropoliksen kehittämiskoordinaattori Lauri Rantala kertomaan meille niistä keinoista, joilla IIN on lähtenyt hillitsemään ilmastonmuutosta. Ole hyvä, Lauri. No niin. Minä jaan tämän oman esityksen tästä omalta koneelta. Kiitos hyvästä alustuksesta ja esimerkkinä nyt IIN kunta, erityisesti vesistöt. IIN ilmastotyö sinänsä on tosiaan tunnettua ja ollaan Suomessa edelläkävijöitä. Kohta tuolla -80% päästövähennystavoitteessa vuodesta 2007 laskien.
Ja nämähän selittää lähinnä nämä kestävät energiaratkaisut, tuulivoima ja muut energiansäästöratkaisut paljon tätä. Mutta kokonaisvaltaisesti liikenne, kulutuksen vähentäminen, kiertotalous on osana tätä kokonaisuutta. Mutta tänään aiheena on nämä vesistöt ja liittyy tuonne ympäristö- ja maankäyttöön erityisesti, niin siirrytään sinne. Että I kuuluu Iijoen vesistöön. Se on yksi Suomen suurimmista vesistöistä. Alkoo tuolta koko Suomea. Ja kaikki toimet, mitä tehdään täällä valuma-alueella, vaikuttaa sitten tietysti myös Itämeren tilaan. Iijoen maankäytön historia. Siellä on perattu uomia uiton vuoksi. Jokea on padottu vesivoiman vuoksi. Meillä on 5 voimalaa siinä alajuoksulla. Paljon metsäojituksia, turvetuotantoa, maataloutta, kalanviljelyä, jätevesiä. Tämän lisäksi on ilmastonmuutos. Niin kuin äsken tuli jo selville, että mitä se aiheuttaa. Kasvukausi lisääntyy, lämpötilat nousee, sademäärät, huuhtoumat, ääriilmiöt lisääntyy. Niin vaikutukset siellä sisävesillä merillä, niin ne on aika moninaiset, että sitä ei ehkä ulkoapäin näe heti, mutta sinne tulee paljon ravinnehumuskuormitusta, virtaamat äärevöityy, erosiota, joen pohjat, järvien pohjat liettyy ja haittaa kalojen kutua ja vesiekologia, ne tummuu vedet, lämpenee, rehevöityy, sinilevä, vaelluskalat ja raakku on lähes hävinnyt. Ja muukkilajuisten muutokset siellä näkyy. Tämä koko maa- ja vesiekosysteemin luontainen ravinnekierto häirintyy. Ja sitten vielä bonuksena tämä vesistöjen kasvihuonekaasujen moninkertaistuminen. Että nyt on jo arvioitu, että pelkästään järvien metaanipäästöt vastaa liikenteen päästöjä. Ja siellä tulee myös sitten hiilidioksidipäästöt, typpioksiduulipäästöt lisäksi. Ja tämä on niin kuin maankäytön ja ilmastonmuutoksen yhteisvaikutusta sitten, että miten nämä päästöt myös vesistössä näkyy suoraan. Me ollaan sitten Iissä ja Iijoella lähdetty ratkomaan näitä asioita yhteistyöllä, alueellisella yhteistyöllä ja varmasti tämmöinen niin kuin henkilöresurssi on ihan keskeistä tässä sitten. Jos palataan tuonne 2015 Iijoen OTVA-hankkeen, sen siellä luotiin Iijoen vesistövisio yhdessä koko tuon neuvottelukunnan kanssa. Tuossa on käytännössä kaikki alueelliset toimijat saatu mukaan tähän yhteistyöhön ja tämä neuvottelukuntatyö jatkuu edelleen. Luotiin toimenpideohjelma ja tässä sitten pieni kaaviokuva siitä, että mitä tämä yhteistyö on sitten tuottanut. Siellä on vaelluskalojen hankkeita, miljoona hankkeita menossa, ylös- ja alasvaellusratkaisuja. Siellä on alueellisia yhteistyöhankkeita, joissa kunnostetaan vesistöä. On sitten tämä Iijoki-sopimus, joka on jatkoa OTVAlle, jonka edustaja minä olen, ja Iin Mikropolis sitä koordinoi. On kosikunnostushanketta turvetuotantoalueella, perustetaan vesiensuojelukosteikkoja, yhteistyöhankkeita, tutkimushankkeita, ennallistetaan soita. Ja meillä alkamassa tämä Ojasta allikkoon hanke nyt näillä näkymin, jossa sitten erityisesti panostetaan näiden soitten ennallistamiseen. Ja jos vielä nostaisin esille, niin pyritään aina etsimään tämmöisiä synergisiä ratkaisuja elinkeinoelämän kanssa. Ja esimerkkinä nostan nyt tämän Ojasta allikkoon hankkeen, jossa näitä metsätalouden ojitusvesiä on tarkoitus tai muodostaa malli, jossa näitä ojitusvesiä johdetaan kuivatetuille soille. Esimerkiksi näille heikkotuottoisille soille ja reunoilta ojitetuille aapasoille, joissa sitten vesistövaikutuksen kannalta on todella hyvä ratkaisu, ne pidättyy ne vedet siellä, ojitusvedet, eikä mene suoraan vesistöön ja päädy Itämereen. Ne suot ennallistuu samalla ja niiden hiilivarastot säilyy. Ja luonnon monimuotoisuus sitten kiittää näiden soitteen ennallistamisten myötä. Niin tässä nyt minun lyhyt näkemys tästä, mitä täällä meidän alueella näitä ongelmia ratkotaan. Kiitos Lauri. Tämä oli hyvin mielenkiintoista. Ja nyt siirrytäänkin tosi jännittävään vaiheeseen tässä ohjelmassa, koska seuraavaksi kuulemme kuntavaaliehdokkaiden Itämeri-lupaukset.
Ja aikaa tälle Itämeri-lupauksen kiteytykselle on 2 minuuttia. Ja 30 sekunnin kohdalla kuulette sitten äänimerkin. Ja se merkitsee, että näin, aika alkaa loppumaan. Ja sitten lopussa tulee sitten myös äänimerkki, kun aika on loppu. Ja ensimmäisenä tähän meidän Leijonan luolaan astuu SDP:n ehdokas Pia Elo Turusta. Pia, ole hyvä. Joo, tervehdys vaan Turusta ja kiitos todella mielenkiintoisesta seminaarista. On ollut tosi mielenkiintoista seurata tätä keskustelua ja näitä asiantuntijapuheenvuoroja. Mä lähtisin mun Itämeri-lupauksessani liikkeelle siitä, että olen itse ollut 25 vuotta varmaan ylikin kasvissyöjä ja joitain vuosia sitten lisäsin kyllä kalan ruokavalioon ja tämän pohjalta, mitä tänään nyt ihan tässä syö Itämeri puhtaaksikin, niin kyllä panostaisin siihen, että muuttaisin vähän tätä omaa sitten sitä kalalaatua, mitä sitten käytetään meillä kotona. Mutta toinen puoli tästä on, että toimin Turun ammatti-instituutissa palvelupäällikkönä ja viime syksynä osallistuttiin tähän Itämeri-haasteeseen, joita tässä aikaisemmin edistettiin tai kerrottiin, missä oli tätä kalan syömistä tai kalan laatua ja tuli nyt tällainen ajatus mieleen, että hävikin vähentämiseksi myös niin kuin reseptien pitää olla sellaisia, että ne on ruuat ovat houkuttelevia ja niitä halutaan syödä. Ja ehkä heittäisin nyt vähän palloa, että kun Turussa ollaan ja täällä oli 2 upeat turkulaista esiintyjää tästä aiheesta, niin voitaisiin ehkä lähteä kehittämään oikeasti jotain sellaista, miten ammatti-instituutissa pystyttäisiin edistämään myös tätä reseptiikkaa siten, että ne ohjeet olisi hyviä ja käytännöllisiä ja niistä olisi ihmiset sekä kotiinsa että myös niihin kouluruokiin sellaisia reseptejä, jotka sitten uppoaa ja saataisiin sitä kautta sitten entistä paremmin menemään tätä suomalaista kalaa, villikalaa ja vähennettyä sitten tätä Itämeren kuormitusta. Että tässä on niin vähän kaksijakoinen, että ehkä oma lehmä ojassa siinä, että jos olisi paremmat reseptit, niin kotonakin onnistuisi paremmin ja sitten toisaalta, jos olisi paremmat reseptit, niin oppilaitoksissa onnistuttaisi paremmin tässä ja ylipäätänsä tässä julkisella sektorilla. Eli kaksijakoisesti lähtisin edistämään tätä kalan syömistä ja sitä, miten sitä kautta sitten edistetään Itämeren tilaa. Kiitoksia. Kiitos, Pia. Seuraavaksi Itämerin lauteille astuu kokoomuksen ehdokas Vantaalta Sari Multala. Ole hyvä, Sari. Kiitos ja kiitos. Mukava olla täällä. Itämeri on mulle erittäin tuttu. Olen viettänyt siellä käytännössä kaikki lapsuuden kesän ja nytkin on mahdollisuus siihen. Tuo kuva tuossa taustalla on viime kesältä Uuttöstä ja viime kesä oli parempi Itämeren kannalta ja sinilevätilanteen kannalta, vaikka se ei kyllä sinällään meren tilasta vielä kerrokaan. Olen myös täällä eduskunnassa, jossa nytkin olen, niin toiminut ympäristövaliokunnassa ja siellä olemme paljon näitä asioita käsitelleet. Ja mä ajattelen niin, että tässä tuli hyvin alustuksissa paljon sellaista, jota voidaan tehdä kunnissa ja pitää tehdä kunnissa, mutta kyllä ne suurimmat ratkaisut kuitenkin löytyy edelleen ravinnevalumiin sieltä maataloudesta. Ja se, mitä haluan edistää ja olen edistänyt, niin tähänkin asti on se, että jatketaan sitä työtä, mitä on tehty maatalouden ravinnevalumien vähentämiseksi. Kuten tässä alustajakin totesi, niin on paljon keinoja, jotka auttaa niin sitä maanviljelijää pitämään ne ravinteet pellossa, jotta ne menee sinne kasvien ja viljan kasvuun, eikä sitten valu mereen. Tässä suurimpana haasteena on eläintilat, erityisesti siellä Varsinais-Suomessa, joka on meidän oikeastaan ainoa tällainen hotspot tällä hetkellä. Kansainvälisesti katsottuna ravinnevalumien suhteen myös vesistön tila huono, niin siellä siipikarja, sikatilat. Ja siihen tarvittaisiin pari täsmäkeinoa erityisesti sinne alueille, eli meillä pitäisi olla vielä paremmin tiedot siitä, että mitkä erityisesti näistä peltolohkoista on sellaisia, joista ravinteet valuu mereen, ja keskittää erityisesti sinne sitä kipsikäsittelyä. Ja toiseksi sitten esimerkiksi rantaruovikoiden niittäminen on sellainen keino, jota pitäisi edistää. Mitä kunnassa voidaan tehdä? Samoin kipsikalkkikäsittelyjen edistäminen. Ja sitten toisekseen otan vielä yhden, mitä olemme tehneet ja haluan, että sitä tehdään myös muissa kunnissa. Turhien nousuesteiden poistaminen vaelluskaloilta.
purimme yhden padon Vantaalta Keravanjoen puolelta tuossa pari vuotta sitten. Kiitos. Kiitos, Sari. Seuraavaksi pyydämme virtuaaliselle lavalle keskustan ehdokkaan Eeva Kärkkäisen, joka on ehdolla Helsingissä. Ole hyvä, Eeva. Tervehdys kaikille ja kiitos erittäin mielenkiintoisesta aamupäivästä. Itse olen tosiaan keskustaehdokkaana Helsingissä ja päivätöissä ministeri Annika Saarikolla erityisavustajana, eli sillä tavalla sekä tähän valtakunnan politiikkaan että kuntapolitiikkaan on suhdetta. Ja Itämeren osalta se on minulle tosi tärkeä virkistäytymispaikka, tietysti lauttasaarelaisena jokapäiväinen kävelykohde on nuo Itämeren rannat ja kesällä myöskin purjehtiminen tuossa suomalaisessa ainutlaatuisessa saaristossa, joka kyllä niin kuin nostattaa semmoisen sydämen rakkauden Itämertä kohtaan ja sitä kohtaan, että meidän pitää kaikkemme tehdä sen eteen, että sen meren tila paranisi. Ja kuten tässä tämän päivän aikana on hyvin tullut esille, niin on monia keinoja, joilla voidaan sitä Itämeren tilaa parantaa, ja niitä voidaan sekä valtakunnan politiikassa, että EU-politiikassa, että kuntapolitiikassa tehdä. Ja monia hyviä keinoja on jo olemassa, mutta nyt niiden mittakaavaa pitää kasvattaa, ja siinä Jon Nurmisen säätiö myöskin tekee tosi hyvää työtä, ja kiitos siitä teille, ja ajattelen, että meidän politiikassa toimivien pitää myös siinä olla hyviä yhteistyökumppaneita. Ja tässä on tullutkin hyvin esiin tätä ravinteiden kierrätystä, kipsikäsittelyä, miten ne on tärkeitä sille Itämeren kunnolle, mutta haluan nostaa myös semmoisen näkökulman, että ne on myös niin kuin työn ja yrittäjyyden lähde. Eli me voidaan samaan aikaan parantaa Itämeren tilaa ja luoda myöskin Suomeen uusia yrityksiä tämän ravinnekierrätyksen tiimoilta ja viedä sitä suomalaista osaamista myöskin maailmalle. Ja kyllä niin kuin maailman merien tilan parantamisen kannalta on tärkeää, että me myös saadaan EU:ssa laajemmin ja maailmalla laajemmin tätä merien ravinnekuormaa vähennettyä. Konkreettisena Itämeri-lupauksena nostan tämän ilmastonmuutoksen hiilettömän Helsingin. Eli jotta Helsinki pääsee hiilestä eroon, tarvitaan korvaavia energiamuotoja. Ja siinä konkreettinen keino on tämä Nesteen Porvoon jalostamon hukkalämmön suuntaaminen Itämeren sijaan helsinkiläisten kotien lämmittämiseen. Kiitos, Eeva. Ja seuraavaksi Espoon ehdokas Tiina Elo, joka edustaa vihreitä. Ole hyvä, Tiina. Kiitos ja alkuun kiitos kaikille hienoista alustuksista ja tärkeästä työstä Itämeren puolesta. Ilo olla täällä. Toimin tosiaan eduskunnassa ympäristövaliokunnan varapuheenjohtajana, mutta ajattelin nyt lähestyä tätä, kun on kyse kuntavaaleista, niin kotikaupunkini Espoon näkökulmasta. Espoo on mereinen kaupunki ja Itämeri on espoolaisille todella tärkeä virkistyksen lähde, mutta rehevöityminen näkyy valitettavasti myös Espoon rannikkovesissä ja sitä kuormitusta tulee ihan meiltä omasta takaa, eli tekemistä riittää. Me ollaan Espoossa sitouduttu tekemään työtä Itämeren tilan parantamiseksi ja kaikki tänään esitetyt tavoitteet on tärkeitä, mutta valitsin tässä nyt 3 konkreettista Itämeri-lupausta. Eli lupaan edistää meidän Espoon Itämeri-ohjelman toimeenpanoa. Espoo on ottanut vastaan Itämeri-haasteen ja tehnyt oman Itämeri-toimenpideohjelman, ja sillä vähennetään ravinnekuormitusta, haitallisten aineiden päästöjä ja roskaantumista. Mutta jotta tämä ohjelma myös toteutuu, niin me tarvitaan talousarvion riittävät määrärahat, ja ohjelman toteutumista on myös seurattava vuosittain. Toiseksi lupaan edistää Itämeri-ystävällisiä ruokahankintoja kaupungin ruokapalveluissa. Espoossa on jo asetettu tavoitteeksi lisätä kasviskausia lähiruuan osuutta ja lisätty Itämerestä kestävästi pyydetyn kalan osuutta. Tästähän oli hieno esimerkki Turusta, mutta näen, että tälle meidän on myös asetettava mitattavat konkreettiset tavoitteet. Kuten tosiaan tiedetään, niin julkisilla hankinnoilla on laajemminkin iso merkitys ja siihen pitää panostaa. Ja kolmanneksi lupaan edistää toimia Espoon meriluonnon monimuotoisuuden turvaamiseksi. On tärkeää, että luonnonsuojelutyössä me katsotaan myös vedenpinnan alle ja haluan tehdä työtä Espoon arvokkaan meriluonnon suojelemiseksi ja olenkin ehdottanut aikaisemmin jo, että Espoo tarjoaisi omia suojelualueita osaksi Porkkalan kansallispuistoa. Vaikka tämä Porkkalan kansallispuistohanke ei nyt etene eduskunnassa tällä vaalikaudella, niin kannattaa sen valmistelua kuitenkin jatkaa ja Espoon kannattaa olla siinä mukana. Kiitos. Kiitos, Tiina.
Seuraavaksi perussuomalaiset ja Naantalista ehdolla oleva Vilhelm Junnila, ole hyvä. Kiitoksia hyvistä asiantuntijapuheenvuoroista. Miksi tyytyä yhteen, kun voi saada 10 ilmastolupausta? Ensimmäiseksi, Suomessa ei ole riittävästi suorittavaa työtä Itämeren suojelemiseksi, vaikka iktyonomeja ja meribiologeja on saatavilla. On hankkeita, konferensseja ja sopimuksia, mutta liian vähän henkilöresursseja käytännön suojelutyössä. Lupaan ajaa tähän muutosta. 2. Edistän energiatehokkuussopimuksia kunnassa, jotta energian käyttöä tehostetaan vapaaehtoisuudella. 3. Tuen suojavyöhykkeiden rakentamista kiiltopajulla sekä peltojen kipsi, rakennekalkki ja ravinnekuitukäsittelyjä. Jos suoraviljely ei ole mahdollista, niin kyntösuunnat voidaan asettaa joen suuntaisesti. 4. Haluan parantaa lähiruuan toimitusvarmuutta ja tukea ammattikalastajia, jotta kuluttajalla olisi mahdollisuus lähikalaan. 5. Kannustan kampanjoihin, jotka tutustuttavat ihmiset Saaristomeren tilaan ja auttavat kohtaamaan luonnon. Kasvatuksella on aivan keskeinen rooli erityisesti rannikkokaupungeissa. 6. Aion edistää älykästä ja ympäristöystävällistä satamaliikennettä. 7. Alushankinnoissa on suosittava kotimaisia ja vesistöystävällisiä vaihtoehtoja, kuten sähköhybridilautta Elektra Paraisilla, sähkökelalossi Nauvolossa ja esimerkiksi Terhin sähkökulkuveneet. 8. Jätevesien käsittelyä on tehostettava ja meriroskisten saatavuutta parannettava. 9. Asemakaavoituksessa on huomioitava, että kiinteistöjen hulevesiä viivytetään luonnonmukaisesti mahdollisimman pitkään. Ja 10. Huolehdin, että kuntani eli Naantalin sitoumus Itämeri-haasteeseen päivitetään ohjelmakaudelle ja myös tuleville ohjelmakausille. Kiitoksia paljon. Kiitos Vilhelm. Seuraavaksi Porvoosta ehdolla oleva kristillisdemokraattien ehdokas Jere Riikonen. Ole hyvä, Jere. Arvoisat Itämeren ystävät ja säätiö, Itämeri tarvitsee toimenpiteitä ja tutkimusta. On pakko mainita tässä yhteydessä, että maailman meret ovat paljon huonommin tunnettuja kuin lähiavaruus. Merten ekosysteemivaikutuksia ei voi vähätellä. Jos joku maapallon ulkopuolinen elämänmuoto katselisi tätä sinistä palloa avaruudesta, niin hän ei kutsuisi tätä maapalloksi, vaan enemmänkin meripalloksi. Siksi maailman meret ansaitsevat huomiomme. Kiitos, kun järjestätte tällaisen paneelin ja päivän. Itämeren lupauksesta ensinnäkin Itämeren valuma-alueella asuu noin 90 miljoonaa ihmistä, jotka kuormittaa päivittäin ja vuosittain erilaisilla haitallisilla aineilla ja ravinteilla ja roskilla vesistöä. Koska kyseessä on ihmisten aiheuttama kuormitus, niin sitä pitää tietenkin ohjata erilaisilla poliittisilla keinoilla ja mekanismeilla. Ja siihen voidaan tietenkin puuttua EU-tasolla, kansallisella tasolla ja kuntatasolla. Meillä on erilaisia keinoja, meristrategiaa, vesipuitedirektiiviä, kalatiestrategiaa, Itämeri-ohjelmaa ja niin poispäin, helkomia. Vaikka Itämeren ympäristöstä kuuluu pääsääntöisesti mollivoittoista uutisointia, niin voidaan sanoa, että ympäristöpolitiikassa ollaan useasti myös onnistuttu. Esimerkiksi raskasmetallien määrät on meressä vähentynyt, dioksiinien määrät on vähentynyt, öljypäästöt on vähentynyt, roskaantuminen on vähentynyt, jätevesien päästöt laivoista on hallinnassa, laivojen savukkaasupäästöt ovat puhdistuneet. Mutta vielä täytyy tehdä paljon asioita, muun muassa maa- ja metsätalouden ja haja-asutusalueen jätevesiä pitää vähentää. Ja näihin kaikkiin me ollaan tietysti KD:ssa sitoutuneita. Kuntatasolla kalateitä meillä rakennetaan. Hulevesien hallinta on sellainen, mihin tarvitaan enemmän. Ja sitten tätä lähikalaa syömistä me mietitään kovasti. Siinä on se skaalaetu, mutta meillä on niin isot surkeittiöt, että se on vaikeus toteuttaa. Ja sitten vielä Helsinkiin terveistä hukkalämpöä me aiotaan myös käyttää täällä hyväksi kaupungin lämmittämisessä. Kiitos Jere. Kiitos. Seuraavaksi toinen ehdokas Espoosta, Kristina Gestrin, joka edustaa RKP. Ole hyvä, Kristina. Kiitos mahdollisuudesta osallistua tähän Itämeri-aiheeseen kuntavaalipaneeliin.
Ruotsalaiselle kansanpuolueelle Itämeren ympäristö ja luonto ovat aina olleet tärkeitä asioita. Suurin osa RKP:n äänestäjistä asuvat rannikolla ja saaristossa. Muistan itse hyvin kesän 1996, kun Suomenlahti ensimmäistä kertaa oli valtavan myrkyllisen sinilevälautan peittämänä. Sen jälkeen leväkesät ovat toistuneet, eikä loppua ole vielä näköpiirissä, vaikka paljon positiivista kehitystä on tapahtunut ympäristön suojelussa. 80-luvulta lähtien ravinnepäästöt Itämerelle ovat puolittuneet. Tiukennetun lainsäädännön, lisääntyneen ympäristötietoisuuden ja kansainvälisen yhteistyön ansiosta Itämeren maat ja kunnat ovat onnistuneet leikkaamaan päästöjä. RKP:lle on tärkeää, että tulevina vuosina jatketaan töitä kuormituksen vähentämiseksi kaikista päästölähteistä, maa- ja metsätaloudesta, yhteiskunnasta, liikenteestä, teollisuudesta. Haluamme lisätä ravinteiden kierrätystä. Haluamme, että Suomi on edelläkävijä ilmasto- ja ympäristöasioissa. Kannatamme kipsin ja rakennekalkin ja puukuiden sisällyttämistä ilmanmuutoksen hillitsemiseksi ja luonnon monimuotoisuuden säilyttämiseksi ja Itämeren pelastamiseksi tarvitaan monipuolisia toimenpiteitä useilla eri tasoilla. Kunta voi omilla toimenpiteillä ja päätöksillä edistää ekologista kestävyyttä vastuullisen suunnittelulla ja kaavoituksella. Suurilla infrarakennuksilla on vaikutuksia Itämeren ekosysteemiin. Ympäristövaikutusten arviointia tulisi aina tehdä jo kaavoitusprosessien alkuvaiheessa ja vaihtoehtoja tarkastella, kun kyseessä on ympäristöhäiriöitä aiheuttava toiminta tai kulttuuriarvoja heikentävää toimintaa. Ja kiitos teille siitä, että järjestätte tämän tilaisuuden. Kiitos Kristiina ja pahoittelut, tuossa oli vähän äänenlaadun kanssa ongelmia, mutta toivotaan, että pääosa kuitenkin kuului myös meidän yleisölle. Seuraavaksi otamme lauteille Juhani Klemetin, joka edustaa Liike Nyttiä Helsingissä. Ole hyvä, Juhani. Kiitos ja tervehdys kaikille ja kiitos kaikille alustajille mielenkiintoisista esityksistä ja kiitos säätiölle tämän tilaisuuden järjestämisestä ja tärkeästä työstä, mitä te teette Itämeren hyväksi. Helsingistä niin kokonaispinta-alasta 70% on merta. Ja mä oon saanut etuoikeutetusti nauttia tästä merestä, kun mä oon asunut koko lapsuuteni ja nyt vanhempanakin niin meren läheisyydessä. On uitu ja kalasteltu ja veneilty. Ja meri on ollut todella tärkeä ja arvokas elementti mulle helsinkiläisenä. Ensiksi mä kertoisin Liike Nyti -kannasta, mitä Itämereen tulee. Eli me ollaan puolueohjelmassakin tuotu esille, että me esitetään parlamentaarisen työryhmän perustamista, joka pystyisi pitkällä aikavälillä vaalien yli niin toimeenpanemaan Itämeren suojeluohjelmaa. Ja erityisesti tietysti niin näitä ravinneasioita, joita tässä on tuotu paljon esille, niin niihin puuttua. Sitten omat näkemykseni Helsingin suhteen. Eli ensinnäkin niin Helsingissä meidän pitää löytää kestävä tapa lopettaa hiilen poltto energia- ja lämmön lähteenä. Siihen tarvitaan panostuksia, koska nyt näyttää valitettavasti tällä hetkellä siltä, että vaihtoehdot, kuten hakkeen polttaminen tai muut, niin ei ole ilmasto- ja Itämeren kannalta kestäviä. Eli näihin tulee panostaa ja tulee löytää uusia teknologioita ja tapoja saada lämmitettyä helsinkiläisten kodit muulla kuin täällä hiilivoimalla. Toisena on kansainvälinen yhteistyö ja sen edistäminen. Se on toiminutkin hyvin, mutta paljon on vielä niin kuin osaamista jaettavana Itämeren maiden välillä. Kolmantena tämä lumen sulatus, eli lumen ajo Itämereen, niin tämä pitää saada loppumaan yksinkertaisesti. Ja tähän on teknologiaa ja voidaan käyttää esimerkiksi hukkalämpöä kaukolämmöstä. Ja viimeisenä, niin mä haluan, että ulkosaariston ottaminen otetaan vieläkin kestävämmin ja yhä enemmän helsinkiläisten virkistyskäyttöön ja kaikkien muidenkin tietenkin kuin helsinkiläisten. Kiitos. Kiitos Juhani.
viimeisenä lauteelle nousee Vasemmistoliitto ja Helsingissä ehdolla oleva Mai Kivelä. Ole hyvä, Mai. Kiitos paljon, Marjukka, ja kiitos säätiölle tärkeästä työstä. Mä aloitan puolueesta, koska puoluetta ensisijaisesti äänestetään. Vasemmistoliitto on ympäristöpuolue, ja viime eduskuntavaalien alla, kun Suomen luonnonsuojeluliitto arvioi puolueita, niin suora lainaus, he totesivat, että Itämeren suojelun kohdalla Vasemmistoliitto vetää kaikista puolueista kunnianhimoisinta linjaa. Ja tästä me tietenkin ollaan ylpeitä, eli voin luvata, että Itämeren suojelu ei jää Vasemmistoliiton tahdosta ja tavoitteista kiinni. No, me halutaan ilmastokestävät kunnat, jossa monimuotoinen luonto ja monimuotoinen kulttuuri kukoistaa ja jossa Itämeri ja kaikki vesistöt voi hyvin. Meille kyse on kokonaisvaltaisesta politiikasta, siitä, että ympäristö huomioidaan kaikessa politiikassa. Me ajatellaan, että ympäristö on meille elinehto, mutta että sillä on myös itseisarvo. Ja mä voinkin luvata, että myös ensi valtuustokaudella me tullaan tekemään johdonmukaista työtä ympäristön eteen ja Itämeren hyvinvoinnin eteen. No, sitten musta ehdokkaana. Mä oon ympäristötaustainen ehdokas. Ennen politiikkaa olin yli 10 vuotta kansalaisjärjestöissä töissä, joista suurimman osan ajasta ympäristöjärjestössä. Ja olen tehnyt paljon merten suojelutyötä niin Suomessa kuin myös kansainvälisesti. Esimerkiksi olen kiertänyt tällaisessa kansainvälisessä merten suojelukampanjassa Itämeren rantavaltioita vapaaehtoisena. Ja mä lupaan, että toimin jatkossakin niin valtuutettuna kuin eduskunnassa Itämeren puolesta kotimaassa ja kansainvälisesti ja myös omassa elämässä. Esimerkiksi veganismi on mulle valinta sen puolesta, että me voitaisiin tuottaa ruokaa kestävämmin. Ja mä ajattelen, että tällainen työ ja tausta ehkä sitten todistaa siitä, että Itämeren suojelu on oikeasti tärkeä asia. Kiitos paljon. Kiitos, Mai. Kiitos kaikille ehdokkaille. Nyt seuraavaksi, hyvät kuulijat, te saatte kertoa oman näkemyksenne kuntavaaliehdokkaiden Itämeri-lupauksista. Eli Kirsi, ole hyvä, kerro, miten se tapahtuu. No niin, eli teille tulee tuonne keskusteluun linkki, tai voitte ihan omin pikkukätösiin käydä kirjoittamassa selaimeen tai puhelimessa slido.com-osoitteeseen, ja siellä sitten naputella tuo koodi 4190. Se löytyy selaimesta, jos menette koneelta, niin sieltä ihan sivun ylälaidasta keskeltä, niin sinne naputtelette koodin ja pääsette sitten äänestämään, että kuka tai ketkä teidän mielestä antoi juuri äsken parhaat Itämeri-lupaukset. Ja saa siis valita useamman vaihtoehdon, jos oli sitä mieltä, että ei osaa valita sitä parasta. Odotellaan hetki tässä, että tuloksia tulee ja ei huolta, kaikki kyllä löytyy täältä, ne ei vaan näy yhdellä näkymällä, kun teitä on niin ilahduttavan monta teitä edustajia. Näyttäisi siltä, että kovin montaa ääntä ei enää tule, tai ainakin alkoi hidastumaan toi äänen tuleminen. Tällä hetkellä ainakin näyttää siltä, että Sari Multala antoi vakuuttavimman lupauksen, mutta hyvin tasainen on tämä kolmen kärki täällä, että siellä on myös Tiina Elo ja Mai Kivelä top kolmosessa. Ja kyllä kaikki ehdokkaat on saanut ääniä, eli voitte onnitella itseänne hyvistä lupauksista. Kiitos. Nyt pyytäisin kaikkia ehdokkaita laittamaan kameran päälle, koska meillä seuraa vaihe, jossa te hyvä yleisö voitte osallistua. Otamme nyt yleisöltä kysymyksiä ehdokkaille.
ja kysymyksiä voi esittää chatissa ja Twitterissä sillä tunnisteella hashtag Itämerivaalit. Ja jos haluat esittää tietylle henkilölle suoraan kysymyksen, niin mainitsethan siitä kysymyksesi yhteydessä. Ja ehdokkaat, nyt kun haluatte vastata tehtyyn kysymykseen, niin nostakaa se virtuaalinen käsi, niin mä annan teille sitten puheenvuoroja sen mukaan. Ja aloitetaan semmoisella toiveella, mikä on tullut. Tähän ei nyt tarvitse vastata vielä, mutta tämmöinen yleisöpyyntö tuli osallistujille, että mikäli ehdokas sitoutuu edistämään esiin nostamianne hyviä teemoja, hän voisi tuoda sitoumuksensa esille hashtagin Itämerivaalit kautta. Eli tämmöinen idea on tullut meidän osallistujalta. Mutta tämmöinen kysymys meille oli tullut jo ennakkoon, että mitkä ovat tärkeimmät keinot siihen, että kunnastasi tulee hiilineutraalia, miten aiot edistää niitä keinoja? Kuka haluaa ottaa kantaa? Ole hyvä, Eeva, nostit vissiin. Joo, joo, ja siinä puheenvuorossanikin viittasin tähän, eli tosiaankin tarvitaan aika monenlaisia keinoja. Helsingissä tietysti asuminen on yksi merkittävimmistä päästöjen aiheuttajista. Meidän pitää sekä saada meidän taloista energiatehokkaampia, ja siihen itse asiassa jokainen meistä pystyy vaikuttaa omassa taloyhtiössään esimerkiksi. Ja sitten toinen puoli sitä on se, että se energia, jolla ne talot lämmitetään, tuotetaan mahdollisimman ilmaston kannalta järkevästi. Ja siinä Helsingin pitää ehdottomasti luopua kivihiilestä. Tämä on ollut Helsingin keskustan pitkäaikainen tavoite, ja nyt se onneksi on menossa eteenpäin, mutta nyt siihen tarvitaan korvaavia muotoja. Ja siihen tämä hukkalämpöputki sieltä Porvoon jalostamoilta Helsinkiin olisi yksistään 1/3 Helsingin lämmityksestä. Että tämä on semmoinen hyvin konkreettinen asia. Kiitos. Nyt tuli niin paljon käsiä samaan aikaan, että yritän olla kohden tasapuolinen, mutta en ole ihan varma, kuka teistä ehti ensin, mutta Tiina ainakin nostit käden aika nopeasti. Mä en pysty ihan kaikkia teitä, kun tässä on monta kysymystä, mutta mä koitan olla tasapuolinen sitten näiden kysymysten suhteen. Muuten Tiina, ole hyvä. Joo, kiitos. Espoo haluaa olla hiilineutraali vuoteen 2030 mennessä, ja sen eteen tehdään kovasti töitä. Keskeinen on tietysti se, millä talot lämmitetään. Meillä Fortum vastaa kaukolämmöstä ja on sitoutunut kivihiilestä irtautumiseen, mutta se, mitä kaupunki itse voi tehdä, on paljon kaavoituksen kautta, ja siinä me halutaan keskittää kaavoitusta hyvien joukkoliikenneyhteyksien ääreen, mutta samalla huolehtia siitä, että lähiluonto säilyy, koska luonto on se, mitä espoolaiset omassa kotikaupungissaan arvostaa. Ja vihreillä on myös tavoitteena tämmöinen 15 minuutin kaupunki, jolloin niin palvelut kuin harrastuspaikat, kun se lähiluonto on lähellä, jolloin pärjää myös ilman omaa autoa. Ja tähän liittyen joukkoliikenteen kehittäminen on aivan keskeistä, jotta me saadaan liikenteen päästöjä alas. Siinä meillä on raideliikennehankkeita, mutta sen lisäksi meidän täytyy varmistaa toimiva bussiliikenne siinä rinnalla niin, että ihmisillä oikeasti on aitoja vaihtoehtoja oman auton käytölle. Pyöräilyn edistämisen mainitsen vielä, koska sen eteen olen itse tehnyt henkilökohtaisesti tosi paljon töitä. Ja tietysti se asumisen energiatehokkuus, rakentamisen energiatehokkuus tulee tässä sitten kolmantena. Kiitos. Kiitos Tiina. Ja nyt otetaan vaikka Sari vielä sieltä antamaan Vantaan näkökulmaani. Joo, kiitos. Tiina luetteli käytännössä jo hyvin paljon niitä asioita, joita myös Vantaalla tehdään, ja olen ollut itse edistämässä. Meillä on sama tavoite kuin Espoolla, joka on erittäin kunnianhimoinen, mutta siinä suurena tekijänä meillä on Vantaan Energia, joka meillä on siis meidän energiayhtiö ja myös kaukolämmön tuottajana, ja siinä heillä on erittäin kunnianhimoinen suunnitelma, jota olemme olleet tukemassa ja tuen jatkossakin. Me esimerkiksi luovutaan paitsi kivihiilestä, myös kokonaan fossiilisista polttoaineista jo muutaman vuoden kuluttua. Ja siinä yksi on esimerkiksi turve. Eli Vantaan Energialla on tämmöinen energiapolttolaitos, mutta siellä on nyt poltettu noin alle 10% turvetta tukipolttoaineena, siitä mahdollisesti jo ensi vuonna. Tai mahdollisesti jo tänä vuonna, parhaassa tapauksessa viimeistään ensi vuonna pystytään luopumaan. On keksitty parempi teknologia, puhtaampi teknologia. Tämä on yksi merkittävä asia. Sitten tietysti noita asioita tuossa, mitä Tiinakin luetteli. Liikenne on haastavin, mutta siinä on kaavoitus isossa osassa ja tietenkin nämä isommat sitten liikenneinvestoinnit. Kiitos.
tämä on tosi tärkeä teema ja olisi ollut tosi hieno kuulla teidän kaikkien kannanotot, mutta täällä on nyt kysymyksiä enemmänkin, niin jatketaan seuraavaan kysymykseen. Yleisökysymys kaikille ehdokkaille, onko ulkoilualueiden siivous kuntien vastuulla, millä konkreettisilla keinoilla lähtisitte tehostamaan siivousta ja ehkäisemään roskaamista rannoilla ja vesillä? Kukas haluaa tähän ottaa kantaa? Pia, mä otan nyt sut, koska koitan vähän huomioida näitä puheenvuoroja. Joo. Joo, kiitos. Tämä on tosi hyvä kysymys. Itse ajattelisin ehkä lähteä purkamaan sitä sitä kautta, että ylipäätänsä osallistuminen ja osallistaminen on tärkeitä ja ehkä tämä voisi olla yksi sellainen keino, jolla sit saadaan niin kuin kuntalaisetkin osallistumaan, että kunnat toki voivat ottaa vastuun ja niiden varmaan tuleekin ottaa vastuun, jotta me oikeasti saadaan tämä organisoitua ja kokonaisuus haltuun, mutta se, että miten kunnat saisi sitten kannustettua myös kuntalaisensa tulemaan mukaan tähän talkoisiin, niin se on varmaan se aika iso kysymys, koska vain sillä tavoin me pystytään kattamaan rannat ja merialueet sitten kokonaisuudessaan, että kunta tarjoaa mahdollisuudet tavallaan ja välineet ja osallistaa sitten kuntalaisensa mukaan. No mitäs Juhani, sulla on käsi ylhäällä? Otatko mikrofoni vielä päälle? Sori, kuuluuko nyt tämä? Täppäsin vahingossa kahdesti. Joo, kiitos. Ja lähtökohtaisesti tietenkin kaupungin siistinä pitäminen on kaupungin vastuulla, mutta tämä on meidän kaikkien kaupunki tai jokainen kaupunki, me on niin kuin oma elinympäristö, missä ihmiset elää, niin pitäisi olla myös, että kaikki ottaa siitä vastuuta. Eli tarvitaan myös sellaista niin kuin kulttuurin muutosta, joka alkaa heti tarhaikäisistä ja koululaisista ja sitten myös vanhempiin, että voidaan pitää vaikka tietynlaisia action päiviä, milloin kerätään roskia ja pidetään huolta ja muistutetaan siitä, että kuinka tärkeää se on monelta kantilta niin kuin viihtyvyyden ja luonnon kannalta, että paikat pysyy siistinä. Ja sitten tietenkin Helsingissä tämä, minkä mä toin jo tuossa lupausosiossa esille, että näiden roskien kaataminen mereen, niin meidän pitää panostaa siihen, että me löydetään siihen sellaista teknologiaa, jolla tämä voidaan lopettaa. Kiitos. Kiitos. Sitten Wilhelm on myös nostanut käden. Joo, erittäin hyvä kysymys. Vastuukysymykseen, että menee niin, että esimerkiksi Kurirahka kansallispuisto ei tietenkään kuntien vastuulla, mutta sitten nämä liitäntäreitit, Kuhankuonon nämä esimerkiksi on. Ja sitten rannoilla tietenkin, jotka ovat kuntien alueella, niin vastuu kuuluu kunnille. Me ollaan Naantalissa ihan hyvin onnistuttu osallistamaan kyläyhteisöjä tähän. Esimerkkinä Merimaskun rannat kunnostettiin viime vuonna, ja tähän saatiin Merimaskuseura ja kaikki yrittäjät mukaan, ja oli oikein hyvä talkohenki siellä. Ja jatkossa pyritään tällaisten tempausten lisäksi niin sitten myös hankkimaan meriroski sinne pienvenesatamaan, ja sitten olemme muutenkin lisänneet määrärahoja ruovikkojen ja muiden tällaisten poistamiseen, että tämän kaltaista työtä tehdään Naantalissa. Tätä on vielä Jere tähän kysymykseen ja sitten mennään seuraavaan. Joo, siis kaikkien vastuullahan tämä roskaamisen välttäminen on, mutta kaupunkihan sitä roskien keräämisestä varsinaisesti vastaa, mutta mä oon miettinyt ihan konkreettisesti oikeasti, no jos 500 vuotta kestää joku muoviroskan hajoaminen ja se joutuu meriympäristöön, niin tämä on aika haastava, niin kuin, että miten tämä saadaan hoidettu, että siitä tarvitaan ensinnäkin roskiksia paljon vesistön läheisyyteen ja kylttejä ja olisin jopa valmis miettimään siitä, että mennään siihen, että roskaamisesta annetaan sakkoja. Tai se ei ole sakko, niin meillä ehkä joku virhemaksu tai joku tämmöinen. Pitäisi ottaa todellakin isot aseet käyttöön tässä. Kiitos. Ja sitten seuraavaan kysymykseen. Yleisökysymys kaikille ehdokkaille. Miten aiot suojella kaupunkien jäljellä olevia vapaita rantoja rakentamiselta? Aika ajankohtainen kysymys monessa kaupungissa. Eeva, nostit ekaksi selkättä. Joo, no ensinnäkin on tietysti tärkeää se, että Suomi kehittyy tasapainoisesti ja väestö ei keskity pelkästään esimerkiksi Helsinkiin, jolloin Helsingissä pitää jokainen
jokainen niin kuin nurkka rakentaa. Eli se on tärkeää, että Helsinki kasvaa semmoista kohtuullista vauhtia sillä tavalla, että tätä kaupunkia pystytään järkevästi kehittämään. Ja sitten toki se on myöskin niin kuin arvokysymys, ja mun mielestä on esimerkiksi tosi tärkeää, että silloin kun rakennetaan, niin ne rannat jätetään tyhjiksi. Että sehän on sitten niin kuin kaavoituspolitiikasta kyse. Kiitos. Kristiina. Kiitos. No, ei oikeastaan ole muita keinoja kuin kaavoituksen yhteydessä, niin, ja tietenkin kun kuntien strategioita tehdään nyt tässä heti kuntavaalien jälkeen, niin siihen voidaan vaikuttaa sillä tavalla, että tämmöisenä niin kuin kirjataan toimenpiteenä se, että pidetään rannat rakentamattomina, ja nämä on ehkä nämä strategiset ja reaaliset niin kuin keinot, että miten näitä voidaan säilyttää rakentamattomina. Kiitos Kristiina. Mai, mitä sanot asiaan? Joo, kiitos paljon. Tosiaan kun kunnilla on monopoli kaavoituksen suhteen, niin kuntapäättäjät päättää, että mihin rakennetaan. Eli sikäli kuntavaalit on aika hyvä paikka vaikuttaa sitten niin kuin kansalaisena. Mutta mä itse näen, että siinä on myös eroja puolueiden kesken kaavoituksessa, että kuinka paljon sitten oikeasti painotetaan sitä esimerkiksi niin kuin viheralueiden ja ympäristön arvoa, kun on vastakkain se, että kuinka paljon esimerkiksi rakennetaan. Ja vaikka Helsingissä ollaan oltu ainoa puolue, joka on yrittänyt saaristokaavaa niin kuin ympäristösyistä palauttaa valmisteluun, ja se on sitten niin kuin hävinnyt. Että tällaisia tavallaan käydään koko ajan kuntapolitiikassa, että voitetaan ja hävitään kaavoja. Mutta siinä on hyvä sitten olla niin kuin perillä, että millä tavalla eri puolueet äänestää näissä päätöksissä. Ja sanon vielä, että musta Eeva nosti hyvän pointin esiin siitä, että siinä on myös kyse tavallaan koko Suomen kehittämisestä sen suhteen, että onko sitten ihmisillä niin kuin pakko pakkautua tiettyihin paikkoihin, niin kyllä silläkin voi vaikuttaa siihen. Kiitos. Kiitos Mai. Tiina. Joo, kiitos. Tässä on tosiaan noussut se keskeinen väline, joka on kaavoitus. Ja Espoossa me ollaan vuosia tehty sen eteen töitä, että meillä kulkee oikeastaan koko rantaa myöten tämmöinen kaikille kuntalaisille ja asukkaille avoin rantaraitti. Ja tähän kannustan kaikkia kuntia Suomessa, rannikkokuntia ja sisävesien äärellä myös, että se on todella tärkeää, että kaikilla ihmisillä on mahdollisuus päästä sinne rantaan ja veden ääreen, ja tämä rantaraitti on hieno esimerkki siitä. Tarvittaessa ollaan myös käytetty pakkolunastuksia, jotta on saatu se raitti kulkemaan rannassa. Ne on toki aina harkittavia tapauksia, mutta tässä niin kuin yleinen etu ja se kaikkien ihmisten mahdollisuus virkistäytyy on tosi tärkeä myös siellä rannoilla, ja tässä asiassa on kotikaupungistani ylpeä. Kiitos. Kiitos Tiina. Wilhelm. Kiitoksia. Naantalissa on lähestytty asiaa vähän samalla tavalla kuin Tiina tuossa edellä kuvasi. Meillä on siis Manner-Naantalin osayleiskaavassa huomioitu rantarakentaminen siten, että meillä on myös tämmöinen hyvin pitkä rantaraitti, jota on siinä yhteydessä jatkettu. Ja käytännössä suuren osan Naantalista pystyy sitten sitä myöden kävelemään, eli ihan hirvittävästi rantarakentamista ylipäätään ei Manner-Naantalissa ole. Tilanne on toinen sitten saaristossa, koska siellä on valtavasti mökkejä, ja tämä asettaa varmasti haasteita erityisesti luonnonmaan kehittämiselle jatkossa, ja siinä kuntapäättäjien pitää olla tarkkana, että se luonnonmukaisuus myös siellä pystytään säilyttämään vastaavalla tavalla. Kiitoksia. Kiitos Wilhelm. Sitten meillä on kohdennettu kysymys helsinkiläisille ehdokkaille. Eli meitä helsinkiläisiä ehdokkaita ovat Eeva, Mai ja Juhani. Kysymys kuuluu, kuinka aiotte vaikuttaa Vantaanjoen kuormitukseen? Juhani, aloitatko sinä? Joo. Tuttu paikka sinänsä, joka lähtee Helsingistä, koska on ollut siellä nuorempanaan
intohimoisena perhokalastajana siinä Vanhakaupungin koskella. Ja nähnyt myös, millaisia parannustöitä siellä on tehty ja kuinka kalakannat on parantunut ja se infrastruktuuri. Se on toiminut hyvin, mutta tietysti niin kuin tämä koko Helsinki rannikkona, mistä tämä Vantaanjoki sitten lähtee liikkeelle sitä puolelta, niin se merkkaa todella paljon kokonaisuutena tälle Vantaanjoen kunnolle. Ja siihen meillä on huippuluokan jätevesien käsittely tällä hetkellä ja Helsingissä, että se on niin kuin sinänsä hyvällä mallilla, mutta sitten on muita asioita niin kuin siinä, että miten kuormittuu muiden asioiden kautta roskaamisen ja tietysti niin kuin muun tämän kaavoittamisen kautta, että mikä se asumus siinä rannikkoalueella on ja näin, niin jättäisin Vantaanjoelle ja sen sinne virtaavalle vedelle niin tosi paljon tilaa, tai sieltä virtaavalle vedelle tilaa niin kaavoittamisen muuta ja pitäisi huolta siitä, että se ei pääse roskaantumaan. Kiitos. Kiitos Juhani. Mai. Joo, kiitos. Tosiaan tämä ravinnevalumat maalta on varmaankin se keskeisin haaste ja siinähän esimerkiksi säätiö on, niin kuin täällä kuultiin, niin tämä hanke kipsiin liittyen niin on ollut tosi hieno ja tällaista tietenkin teemme myös eduskunnassa ja olemme hallitusohjelmassa päättäneet näistä niin kuin aiemmista suojelutoimista, mutta kun tämä oli kohdistettu helsinkiläisille ehdokkaille, niin ehkä nostan sitten sellaisia, mitä kaupunkitasolla voidaan tehdä. Ja itse ajattelen, että kun tämä ruokavalio on kuitenkin merkittävä asia, niin kasvissyönnin edistäminen ja ruokahävikin vähentäminen ja tämän tyyliset, joita ollaan edistetty ja joita tietenkin ensi kaudella halutaan sitten yhtä lailla viedä eteenpäin, niin on yksi asia. Mutta sitten ihan konkreettisesti niin kuin Vantaanjokeen ja tähän niin kuin lähiluontoon Helsingissä liittyen, mä sanoisin, että niin kuin täälläkin vähän kuultiin, niin se linkittyy myös just siihen, että mikä se ihmisen luontosuhde on. Että voiko helsinkiläiset kokea, että he voivat niin kuin saada sitä arvoa siitä lähiluonnosta, niin esimerkiksi tällaiset niin kuin ekologiset harrastusmahdollisuudet, kuten vaikka melominen ja suplautailu, niin on tapoja tavallaan lisätä siinä meidän kulttuurissa sen niin kuin vesistöjen arvostusta. Ja tämä on esimerkiksi aihe, josta olen itse tehnyt aloitteen Helsingin valtuustossa, että me niin kuin parannettaisiin melonnan ja suplautailun edellytyksiä tällaisena niin kuin tosi konkreettisella tasolla. Kiitos. Kiitos Mai. Haluatko Eeva vielä kommentoida? Joo, tosiaan se tulee se Vantaanjoen kuormitus monesta kohtaa, eikä pelkästään niin kuin Helsingin alueelta. Ja siinä mielessä semmoiset yleiset toimet, mitä kaiken kaikkiaan valtakunnallisesti tehdään, esimerkiksi siinä, että maanviljelystä kehitetään vähemmän ravintoja päästäväksi, ja näin on tosi tärkeitä myös Vantaanjoen kannalta. Että ainakin itse ajattelen, että se on niin kuin tärkeää vaikuttamista siihen. Mutta sitten iso kuormitus Vantaanjokeen tulee myös siitä tulvimisesta ja silloin, kun on sateista ja sitten, kun se maaperä ei pysty sitä pitämään sitä vettä, niin mä ajattelen, että tämä niin kuin tulvien ehkäisy ja sen maaperän parantaminen siltä osin, että se kestäisi myös sateita paremmin, niin on tärkeää ja tähän liittyy myös sit siihen niin kuin maanviljelykseen. Kiitos Eeva. Meillä olisi vielä kysymyksiä ja olisi käsiäkin ylhäällä, mutta aika alkaa loppua, mutta mä luen täältä vielä yhden ehdotuksen, mikä on tehty teille. Meillä on koululuokat helisemässä, kun tuleviin leirikouluihin ja luokkaretkiin ei löydy koronan takia rahankeruumalleja. Voisivatko kaupungit ja kunnat antaa sopivan summan luokkien leirikoulukassaan vastapainoksi luokan tekemälle siivoustyölle vaikkapa rannikolla? Niin tällainen mun mielestä aika hyvä idea tässä tilanteessa, mikä meillä on nyt kouluissa koronan vuoksi. Joo. Hyvät kuulijat, meillä alkaa aika loppua, vaikka kysymyksiä olisi ollut todella varastossa vielä runsaasti. Haluan noin lopuksi kiittää vielä aktiivista yleisöämme, urheita kuntavaaliehdokkaidamme sekä puhujia, jotka kertoivat kuntien käytännön työstä Itämeren hyväksi.
kuntavaalithan siirtyvät nyt koronan vuoksi huhtikuulta kesäkuulle, ja se tarkoittaa, että teillä hyvät kuulijat on hyvä aikaa selvittää oman ehdokkaanne kantaa näihin teemoihin, ja teillä hyvät kuntavaaliehdokkaat on aikaa pitää näitä aiheita esillä ja selvittää myös ihan konkreettisesti oman kotikuntanne tasolla, mitä Itämeritekoja te ja puolueenne voitte tehdä. Ja jos haluatte virkistää muistianne kuntien kannalta tärkeistä Itämeriteemoista, käykää ihmeessä kurkkaamassa meidän sivuilta jonnurmisensäätiö.fi. Jatketaan keskustelua sosiaalisessa mediassa tunnisteella #itämerivaalit ja aurinkoista kevään jatkoa kaikille. Kiitos paljon. Kiitos. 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 Kiitos kaikista. Kiitoksia. Yes. Hei. Kiitos.